Yo, mother fellas. Buenas noches. Dobre noitsi, hyvää iltaa. Tai yötä. Joo, kiitoksia tästä heti alkuun. Tikka Koskele niin sanotusti. Hän linkkasi mulle tällaista teosta vapaata musiikkia tossa noin. Mitä nimeä rupee, en mainittee, täällä en mainosteta. Ei kanneta enää mitään ilmaisia vihjeitä. Muuta kuin tietysti, että jos lisäravinteisiin liittyvää muuhun terveyteen, mutta mihinkään tämmöiseen sisällön tuottamiseen niin kilpailijoille niin sanotusti ei anneta enää mitään ilmaisia vihjeitä. Näin se menee. Joo, ja tossa oli Tikka, koska oli hyvä live tuossa aikaisemmin. Kannattaa käydä, jos ei kuunnellut, niin kannattaa käydä kuuntelemassa. Niin oli ihan hyvä, varsinkin kaikille psykoosissa oleville papukaijoille suosittelen, että joku vielä täällä vielä niin kuin huutelee ja haukkuu meikäläistä niin kuin salaliittohörhyksi, niin kyllähän nämä on itse nämä elää siellä salaliitossa, että siellä oli aika paljon näitä, kun aina, että onko sulla lähdettä niin sanotusti, niin siellä vedeltiin niin sanotusti kokkolaakin aika kovasti kölin ali, että nyt ei ole enää mistään muustahan tästä, ei ole niin kuin monta kertaa ollaan puhuttu, niin mistään muustahan tästä ei ole enää kysymys muuta kuin ylpeydestä tai sitten jonkun asteisesta sellaisesta, mitä mä sanoisin. Joku psykoosihypnoosi, mikä on niinku semmoinen, mistä he itse ymmärrä, että eivät voi päästä tuosta valheesta irti, että hehän elävät siinä salaliitossa, eikä me, ketkä meitä sitten haukkuvat niinku hulluiksi ja kaikista. Me keksitään näitä, että muun muassa nämä väärät lääketieteelliset lepakkoruiskut, mikä nyt on tämmöinen uusi. Tikka Koski on kehittänyt hyvän uuden lepakkoruiskun ja sitten on väärä lääketieteellinen fakta, mitä mä oon tässä viljellyt, mikä toimii kanssa. Siinä oli muun muassa CDC vähän noita lähteitä, vähän uutisoitiin, mitä CDC on muun muassa viimeksi sanonut näistä vääristä lääketieteellisistä faktoista että, ja kaikista turposyövistä ja muista, mitä mä oon tässä puhunut, mistä nämä porukka on naurannut, niin kyllähän nämä tulee. Mä en tiedä, että mihin he joutuvat tämän ylpeytensä kanssa, niin kuin, että kaikki huutelijat, niin kyllä tulee kylmä ole kyytiin. Kyyti tulee ole kylmää niin sanotusti. Mitä tulee sitten esimerkiksi ihan pikkusen tuosta Ukrainasta, niin sehän on nyt käytännössä se homma on niin, että se sota niin sanotusti loppuu tai sitten se niin sanotusti kiristyy nyt. Eli nythän siellä on tämä Blinkenik, se nyt oli Yhdysvaltojen, onko se ulkoministeri vai kuka, mikä se on se, kuitenkin se Blinkeni, niin joka paljon puhuu nyt näistä avupaketeista ja muista, tai se Häkkäsen kanssa solmisen DCA-sopimukset ja nää, niin se on sanonut, että Ukrainasta tulee NATO-jäsen, että sehän on sitten ja tarkoittaa sitä artikla 5 niin sanotusti, ja nythän ne kovasti suunnittelee, että ne lähettää joukot Ukrainaa, eli nyt alkaa sitten. Ja mitähän sitten, tehän te tiedätte, mitä toi Stupido kävi just tekemässä, että puolustusyhteistyösopimuksia sanoi, että ei ainakaan vielä lähetetä mitään joukkoja, niin muistakaa. Kyllä mä vähän haiskahtaa nyt sitä, että jos ei se rintama ei laajene Suomeen, niin Suomi lähettää joukkoja myös Ukrainaan. Ja on velvollinenkin lähettämään sitten ja kaikki muutkin maat, eli me meinaa sitten niin alkaa, että Ukrainan kansanmurha, kun on aika kovasti tässä nyt sitä suoritettu, niin nyt sitä ilmeisesti sitten laajennetaan muihin maihin, kaikkiin näihin NATO-maihin, että siellä on kyllä tämä on niinku hulluksan se menee, mutta ehdottomasti kaikki, jotka resonoi sotajutut, niin nyt vapaaehtoisena vaan heti sinne niin, että näin se vaan menee, että Mutta eikö se ollut hauska, miten toi meni ja valehteli tonne toi jutun, että nyt joutuukin itse kohta lähteä sit sinne, että kun on huudeltu ja sieltä, että kaikki piti olla loppu ja veneen piti olla niin surkea ja muuta, niin kyllä se on vaan niinku just toistepäin tää homma, että ja nyt on kuuntelin tuossa äsken Richard Medhurstiakin, niin Israeli on nyt ottanut, tämä on muuten jännä, sanon vielä ennen tämän Israeli, kun mennään, niin jenkit yrittää, mä en tiedä, kun nythän on jenkkien nämä vaalit on nyt tulossa, Yhdysvaltojen presidenttivaalit, niin siellä on ilmeisesti yrittääkö ne nyt Bidenille tai jotain, niin kuin yrittää niin kuin demokraatit ilmeisesti jotenkin nyt niin kuin kalastella vissiin, yrittääkö se, niin kuin, en ole varma, tämä on vaan mun epäilys, tai sitten tämä on vaan niin kuin tällaista
mitä mä sanon, teatteri vaan käsikirjoitusta, vaan niin kerrotaan ihmisille, että annetaan ymmärtää, mutta kuitenkaan mikään muutu. Että Yhdysvallat on nyt tässä viikon kaksi niin painostanut Israeliin, että pitäisi niin antaa enemmän avustusta ja turvata ja muuta. Ja nyt kun paljastui tämä näin, kun Israel on pommittanut niitä siviilejä koko aika siellä, niin ne on nyt tappanut vahingossa näitä. Espanjalainen avustustyöntekijä oli kuollut siellä YK näissä avustusjärjestön työntekijöille. Nyt on Espanjassa ollut vissiin vähän meteliä siitä. Eiliset iltauutiset, itse asiassa ei nyt iltaiset, vaan sitä eiliset iltauutiset, oli mutta aika kovat. Mä menin, että pitäisikö katsoa, mutta en mä kyllä nyt jaksa. Mutta voisin sitten vaikka myöhemmin huomenna tai ylihuomenna tai sitten käykää itse katsomassa, niin oli aika tykkiä tavaraa, oli kyllä hyvää perkaamista, olisi ollut kyllä siinä Ylen 20-30 uutisissa. Niin, mutta Yhdysvallat on kyllä, ne käy tällä hetkellä erittäin härskiä peliä, että nehän on nimenomaan ollut tukemassa Israelia koko aika tuossa Palestinan kansanmurhassa. Ja sitten nyt ne on sanonut, että joo, että nyt pitäisi pyrkiä siihen rauhaa ja turvaamaan avustuspaketteja ja muita, ja että ei saisi ampua siviileitä ja muuta. Ja tänne kuitenkin nyt, mistä puhuin aikaisemmin siitä, että ne on rakentamassa siihen jotain pientä satamaa, mistä ne yrittäisi päästä sitten niihin luonnonvaroihin käsiksi. Siitähän se on kysymys, että se vittu se kansa sieltä ja luonnonvarat pois ja sitten voidaan laajentua se Israelia. Niin nyt sitten Yhdysvallat on nyt kun painostanut Israelia tässä, että rauhassa, niin yrittääkö ne kiilottaa niin jotain kuvaa niin sanotusti, että joo, että Biden ja demokraatit pyrkii nyt johonkin rauhaan. Mutta samaan aikaan tuossa Richard Medhurst, että oli hyvä, kun se sanoi, että Israel on nyt ottanut koekäyttöön tämmöisiä, mikä se oli se nimitys, mitä se käytti. Se oli Lavender, eli vähän niin kuin Terminaattori, eli tekoälyrobotteja, jota tällaisia, mitkä havaitsee ihmisiä ja tappaa sitten. Israel on nyt ottanut käyttöön, eli nehän tulee Yhdysvalloilta varmaan hyvin pitkälti tulee. Eli niillä on varmaan nyt jonkunnäköinen testikenttä tuolla Gazassa sitten, että ne testailee varmaan noita ihmistappoja robotteja sitten siellä. Että toi Richard Medhurst oli tehnyt siinä, että Israel using AI to target Gaza civilians. Israel Killer Robot on tuommoinen Terminaattorin kuva tuossa kannessa. Se asia kiinnostaa, niin sieltä löytyy lisää juttua. Kannattaa käydä kuuntelemassa. Ja sitten oli tuossa joku mainitsikin äsken, että Elina Valtosella on siellä silmä mustana, että hän on ilmeisesti liittynyt pedarien ja satanistien tänne klubiin. Eli siellä hän on aina vähän väliä, aina silmät mustana, että mitä liian siellä sitten on kuvailtu ja tehty, että jotain rituaalijuttuja tai jotain muita. Että kuka se oli viimeksi silmänmustana? Ja tämähän on aika paljon ollutkin silmänmustana. Mun mielestä Macron oli kans hiljattain, jos mä oikein muistan, niin taisi olla silmänmustana. Se on näitä juttuja. Sitten mulla oli vielä joku, mutta mikähän oli vielä joku uutinen piti vielä sanoa, mutta en muista nyt enää. Mä heitän tähän sellaisen epäilyksen, että mä vähän tuossa kuuntelin vähän viisaampia, jotka on enemmän noihin asioihin perehtynyt, mutta siitähän oli viime vuonna puhetta jo, että nämä kemikaalivanat mahdollisesti ovat myös aiheuttavat räjähdysmäisiä metsäpaloja. Eli tämä oli tämä yksi tämmöinen tutkija mies, niin se sanoi, että epäili, että tälle vuodelle on mahdollisesti tulossa, kun nehän on joka vuosi koko ajan, nämä on enemmän ja enemmän tullut nämä metsäpalot, mitkä on tahallaan sytytetty. Sitä on vaikka kuinka paljon todisteita. Mutta se, että miksi ne on niin räjähdysmäisesti lähtee, niin se sanoi, että tämä, mitä ne ruiskuttaa nyt tuonne ilmakehään, sitä paskaa, niin se kun tulee sieltä jossain kohtaa alas, niin kun se on joka puolella, se on maasta latvoihin asti sitä paskaa, niin sitten kun se sytytetään sieltä alhaalta, niin se leimahtaa räjähdysmäisesti. Sen takia se on niin kovaa tulipalon eteneminen. Ei se vaan sano just sitä, että tehkää alueet, missä on metsäpalovaara. Esimerkiksi tämä on erittäin kriittistä paikkaa, että täällä voi syttyä koska tahansa. Onneksi on taas luvannut vesisadetta. Tänään oli 28 melkein lämmintä ja ei se aurinko paistanut. Semmoinen 10 kilometriä oli näkyvyys. Semmoista hurja usva sumu.
Ja tuossa ilmeisesti jotain siitepölyä tai jotain, en ole varma mitä on, mutta tuossa oli sääennusten mukaan, niin tuo ilmanlaatu oli välttävä. Eli käskettiin pysymään sisätiloissa, mutta mä kävin juoksemassa kuitenkin. Sivuutin ennätyksiä, että ainakaan meikäläisen terveyteen ei ainakaan, jos siellä oli jotakin epäpuhtauksia ilmassa, niin ei ainakaan meikäläiseen ei niin sanotusti toiminut. Mutta mullahan onkin jo hyvät lisäravinteet, millä keuhkot aukeaa ja samalla poistetaan myrkkyä koko aika, voi juossa vähän huonommassakin kelissä. Mutta en tiedä mitä toi oli sitten, että semmoista ihme silppua tuossa ilmassa on. Taskulampulla jo kävin tuossa naapurissa illalla, niin huomasin vaan, että kun siinä leijailee siinä ilmassa keskinen Suomi. Nyt -3, sanoo Matson. Joo, Matson kirjoittaa, että mitä vittua Suomen media tekee, jos ja kun Trump tulee valtaan. Ketä se haukkuu enemmän, Putinia vai Trumpia? No se riippuu ihan hyvin paljon siitä, että mikä se Trumpin linja on. Jos se pitää sen saman linjan kuin viimeeksi, no mitä se on nyt ollut, niin sittenhän tämä homma muuttuu ihan täysin, niin kuin, että... Mutta se nähdään, mutta sitten. Ja sitten kannattaa ennen kaikkea kiinnittää huomioon, kun mä sanoin aikaisemminkin tosta, että mitä toi niin sanotusti toi media. Mitä toi media uutisoi tosta Trumpista nyt sitten tänä vuonna, että kun silloinhan ne sen 4 vuotta, kun ne veti sen hullu oranssimies vai mikä se oli. Niin sitähän ne veti aamusta iltaa, niin nythän ne on aika pehmeästi puhunut sitä Trumpista, niin ei uskaltanut juuri sanoa yhtään mitään. Mutta Suomihan on munannut itsensä ihan täydellisesti. Tämähän on, mä en tiedä miksei, no ei ne halua puhua, media ei puhu mitään. Konkurssiaalto on ihan valtava, pelkästään se rajojen sulkeminen, konkurssiaalto on ihan älyttömästi. Ja plus nyt sitten tämä lakkohommat, kuulemma pitäisi maanantain loppuun lakko. Että en tiedä sitten, että minkälainen niin jälkisoppa tästäkin nyt on, mutta ei tässä ole niin epäilystäkään, että mitä nämä tekee Suomen, niin kuin mä oon edelleenkin sanonut, että valitkaa itse, että mitä nämä päättäjät on kaikki tuolla, että onko ne idiootteja, ihan täysin hyödyllisiä idiootteja, että ne tekee kaiken, mitä käsketään, vai että ne vaan toimii ohjeiden mukaan. Vai onko ne tietoisesti mukana tässä? Vai onko ne näin idiootteja, että ne kuvittelee, että tällaisella politiikalla mukaan parannetaan Suomen taloutta? Se on niin hirveätä paskaa toi niin tällä hetkellä, mitä tapahtuu. Terveydenhuolto on täysin tuhottu. Se on niin täysin tuhottu. Jaoin tuossa Instagramin puolella, kannattaa käydä ottaa vastaan. Siellä oli aika kovaa tykkikamaa jonkun toisenkin puolueen, että sanon, että vittu. Oli, mitä tässä oli? Oliko se Etelä-Karjalas vai Pohjois-Karjalas vai Itä-Suomi? Jossain se oli, että silmälääkäri oli yritetty saada jopa 100 000 euron palkkiolla töihin. Ei löydy, ei ole. Ja sitten oli just, että Kotkassa ja Kaakkois-Suomessa niin suljetaan niin terveysasemia. Ja tässä on se hyvinvointialue, eli se oli pahoinvointialue, niin kuin puhuttiin. Niitähän menee koko ajan kiinni, koko ajan menee kiinni. Ihan siis ei ole mitään tulevaisuutta Suomen talouden nousussa. Siis tämä näyttää todella hurjalta. Joo, ja tuossa oli Mustahuna ja mikä nyt muuttuu se nimi, kun sehän ei ole edelleenkään Hunajaa, niin se tehdas tuossa on ELY-keskukselta, pitäisi alkaa pikkuhiljaa vihreitä valo näyttämään, että siellä on tullut ilmeisesti ulkoministeriö saakka oltu yhteydestä tästä asiasta, että eikö vienti ja tulot kiinnosta Suomea ja suomalaisten terveyden hyvinvointia, suomalaisten terveyden edistäminen ja näin poispäin, niin, mutta kaikkea muuta siinä oli, niin ilmeisesti siellä nyt oli niin kuin näytettäisiin vihreitä valoa, että pitää vaan sitten olla kaikki niinku kunnossa, niinku noi
jutut, ettei siellä ole ketään niinku taustalla, ketään niinku tämmösiä missään esimerkiksi jotain pakotteenalaisia henkilöitä tai mitään muita, että ne tarkastaa niinku kaikkia. Kaikki pitää olla niinku rikulle. Mutta kyllä ne niinku yrittänyt tuossa nyt, eihän se vieläkään kirkossa kuulutettu ole, mutta saa nyt nähdä, että miten tuossa nyt käy ton niin sanotun mustahunaja tuotannon kanssa nyt Suomessa. Että toivotaan, että ennen kaikkea niinku terveyttähän sillä, niinku, mikä voisi olla hyvä yksi ratkaisu tähän turposyöpäjuttuun ja näihin tuttuun ja turvallisiin haittoihin. Mä voisin väittää esimerkiksi toi Tallahassa ja Hallatti on niin hurjas kunnossa, kun katsoo nyt. Sillähän on ilmeisesti nyt siellä piikkihaitto päällä, että vääriä lääketieteellisiä faktoja plus sitten se viinalotraaminen sen päälle, niin edistää oikein kunnolla sitä tilannetta. Niin jos yhden purkin se olisi mustahuna ja podin terveyspaketti ja korkki kiinni, niin voisin väittää, että kyllä alkaa muuttumaan tilanne. Mä yritin sille tuossa yhdessä livessä vähän niin kuin tarjota apua, mutta ei se oikein, se on ihan täysin hunningolla, voisi sanoa. Surullista vaan katsoa kaikki ihmisiä, että tuossa nyt kun monellakin on kaiken näköisiä terveysongelmia, ketkä noita on ottanut noita paskuja itseensä, että olkaa nyt iloisia kaikki siitä, kun siellä moni ihminen huutelee, miksen mä kuolen, niin oo iloinen, että jos ei sulla ole yhtään mitään, olkaa iloisia siitä, että teillä ei ole mitään. Koska se on ihan fakta, että sitä placebohan oli liikenteessä, plus että ne säilytysolosuhteet, mistä on paljon puhuttu ympäri maailmaa, just sitä, että osa tuotteista, lepakkoruiskeista, osa on mennyt pilalle, koska kylmäsäilytystilat on, ei ole niinku kylmäsäilytysolosuhteet ei ole ollut sellaiset niinku riittävät, mihin niinku valmistaja on pyrkinyt. Ja oliko jopa valmistusprosessissakin osa ilmeisesti mennyt pilalle, että siinä suhteessa sekin, että kuinka paljon niitä on annettu, niin se ei niinku suoraan korreloi siihen, niinku, että automaattisesti niinku sen verran ihmisiä olisi niinku sit saanut sitä ehtaa tavaraa. Että. Ja kuinka moni sitten on tietysti puhdistanut, että kyllähän täälläkin chatissa on ihmisiä, kellä on ollut, on ottaneet tuttuja turvallisia lepakkoruiskuja niin sanotusti, ovat saaneet haittoja ja ovat puhdistaneet sitten kehoaan ja koko aika niinku puhdistavat ja näin poispäin, niin ovat sitten niin sanotusti vähän niinku melkein terveinä, voisi sanoa näin. Mutta se on ihan, te nauratte vain itsellenne ja te ette itse, ketkä niinku nauraa kaikille ihmisille näistä, että nämä on paskaa. Salaliitto, hörhö. Ihmiset on itse salaliitossa, kyllä se vaan näin menee. Kaikki, jotka väittää, että me ollaan salaliitossa, niin he ovat itse salaliitossa. He elävät itse salaliitossa. Mut joo, katsotaan. Nyt toi nyt lähinnä kiinnostaa itseä eniten. Toi tossa joku puhui tosta Kalevi Korennosta, niin se piti muuten kanssa sanoa, että Kimmo Leinohan oli todella tykkii kamaa, oli toi, mitä oli tuolla totuudenetsijöissä. Puhui näistä eläkerahoistoista ja kaikista muista. On nyt toinen esitys, niin kannattaa sekin käydä kuuntelemassa, jos ei ole vielä kuunnellut. Että oli kyllä 3 tuntia kaksinkertaisella nopeudella, kun kuuntelee, tai 1/5, niin se tietenkin, jos ei kykene prosessoimaan niin nopea sitten, niin se on eri asia. Mutta niin kovaa kamaa, niin kuin, että tämä on niin järkyttävää raiskaamista ja valehtelua tämä, mitä tehdään suomalaisille. Että mä tuossa just mietin, kun mä olin juoksemassa, niin mä mietin just tätä, niin kuin, että tämä tämmöinen niin kuin kaikki näitä oletetaan nyt, että pitäisi osallistua kaiken näköisiin maksuihin ja näihin johonkin helvetin määräyksiin, että ei puhuta nyt mistään salaliitosta tai mistään tällaisesta ylipäätänsä, että ei ole mitään tällaisia, että velvoitettaisiin tällaiseen, että tämähän on ihan naurettavaa nyt, että jos saa Saksasta tai jos saa täällä on suurin piirtein samat säännöt tai minkä mukaan ne kattoo ne päästöt, tai ne rakennuskustannukset, että minkä paksuiset seinät pitäisi olla. Että sehän on ihan päivänselvä juttu, että Suomessa esimerkiksi niin se on ihan eri lailla pitää tehdä talot, koska siellä on kylmä. Se, kun mä tuossa juoksin, niin mä ajattelin, että Suomi on niin paska maa, siis siis luontohan on kaunis, mutta sääolosuhteet on niin perseestä, että
että niinku, nyt kun täällä on ollut ja tänäänkin kun tossa juos, niin se on niinku, se on semmoista niinku kiduttamista välillä ja kaiken näköinen se kaamos, mikä on ja muutenkin, niin se pitäisi olla niin edullista se eläminen ja sitä ei saisi niinku kiduttaa, se pitäisi olla niin paljon vapaampaa, että niin enemmän kuin joutuu niinku kärsimään siitä pimeydestä ja kylmästä, niin sitä rennompaa se, niinku, se pitää olla niinku helpompaa. Nythän se on just päinvastoin. Eli se on niinku kurjuutta jo sään puolesta pelkästään, mistään muusta nyt puhumattakaan. Niin sit siihen vielä niinku nämä kaikki maksut, niinku, koko ajan nyt te suomalaiset, te tuotte niin paljon päästöjä ja kaikkia muita, ja nyt et pitää kaikessa olla niinku, se niinku, rankimman päässä pitää olla niinku, viemässä asioita, niinku, olla esimerkki. Niinku on puhuttu tästä, että Suomen pitää olla niinku, esimerkkinä edelläkävijä niinku, kaikissa näissä helvetin vihreissä pusetussiirtymissä ja muissa kaikissa tämmöisissä, niin kuin, että ollaan menty ihan sinne syvään päähän ja nyt kaikki nämä puolustussopimukset, kaikissa ollaan mukana. Kaikki nyt on se NATO-rahastokin, mistä oli viimeksi puhetta, niin siihenkin varmaan kohta mennään mukaan. Kaikki rahat annetaan, kaikki, niin sit se eläminen on niin kuin semmoista, kun mä oon nyt katsellut tuota Instagramia esimerkiksi ihmisten päivityksiä, niin kyllä siellä on aika masentunutta ihmistä, kun lunta on ilmeisesti tullut paikkapaikoin jopa 25 senttiä vissiin lisää lunta, että niinku, jos mä itse alkoisin miettimään, että jos tuossa nyt yhtäkkiä kanssa sataa lunta tuossa ulkona, niin kyllä vituttaisi. Niinku. Et kyllä tämä, niinku, että kun ei tarvitse vaihtaa renkaita, ja saa juossa täällä jo sortseissa. Tänäänkin 27-28 lämmintä ja en mä sitä sano, että koko aika 30 ympäri täällä esimerkiksi. Niin se nyt olisi, ei sekään nyt kivaa ole. Mutta siis nythän on tätähän ei voi nyt tietää, että mikä on normaali enää, kun ne sotkee ja pilaa ton ilmaston tuolla nollavedoilla. Niin tuolla taivaalla, niin ei voi enää tietää, mikä on normaali, mutta mutta kyllähän toi, niinku toi aurinko, kyllä se näkee ihan selvästi niinku ihmisistä muuten, niinku, että hirveän negatiivisia on, jotka ei niinku saa auringon valoa tai lämpöä. Niinku aurinko ja lämpö, niin kyllähän se on, niinku kyllä se on vaan hienoa, että se on vaan niinku. Vaikka talvikin on, niin me sitä sanoin, ettei talvi olisi kiva, mutta mutta se on vaan niinku sinne päin, kun tulee niin sanotusti, kun mennään, niin kaikki vaan niinku, kaikki, joka rintamalla niinku asiat menee niinku huonompaan suuntaan. Näin voisi niinku sanoa. Varsinkin sit, mitä joutuu niinku maksamaan kaikesta kiristämisestä, tai niinku tuosta kiristyneistä kaikista veroista ja muista, niin. Ja ylipäätään kaikki perustuu valheelle kuitenkin. On naurettava toi ilmastohomma. Kun mä en niinku ymmärrä, että tässä on nyt niin paljon näitä valheita. Valheita on niin paljon. Esimerkiksi nytkin tää, että kun aika moni kuitenkin ymmärtää niinku esimerkiksi tämän plandemia-homman. Että sielläkin oli Tikkakoskella aika paljon kaikkia oli näitä uutisia, tai se oli just, että Saksassa oli nyt joku iso uutinen siitä, että kuinka nämä rajoitustoimenpiteet on ollut kaikki ihan täysin ne on niinku todettu, että niistä ei ollut mitään muuta kuin pelkkää haittaa ihmisille. No ihan tuon päivänselvä homma, että kyllähän siinä monikin syrjäytyi ja vanhukset kuoli yksinäisyyteen vanhainkotiin, kun ei nähnyt enää ketään sukulaisia. Niin eikä ihmisiä Suomessakaan, miettikään, ei päästetty edes hautajaisia tai johonkin. Ja vittu, et päässyt kirkkoon, jos ei ollut kahta piikkiä. Oli tuolla lestapiireissä oli, että jos ei kahta tai kolme väärää lääketieteellistä faktaa ollut hihassa, niin ei ollut kirkkoon mitään asiaa. Joku vaan sitten, niin mä kysyn vaan edelleenkin sit sitä, että miten joku voi katsoa tällaisen läpi, niin kun, että nyt joku sanoi, että eihän me voitu tietää, että mitä sieltä on tulossa. Minähän tiesin kaiken saatana silloin 2020, silloin muistaakseni toukokuussa alkoi olla jo silleen, niin kun, että ei ole yhtään mitään. Ja kesäkuussa oli jo sitten silleen, että tämä nyt alkaa olla hyvin ihan niin kun taputeltu tämä homma, että tämä on ihan täyttä paskaa ja feikkiä kaikki, niin silloin alussahan meikäläinenkin taisi olla ensimmäinen Suomessa, joka kulki rättinaamalla. Sitten siinä meni jonkun aika, kun mä en enää pitänyt sitä, paitsi sitten pakollisessa, kun jossain vanhainkodissa jaksan kuunnella sitä nillittämistä, niin sitten hetkeksi laittoi, että jossain kohtaa mä lopetin sitten kokonaan sitten 2020 loppuvuodesta. Niin,
niin, niin sitähän se kävi just toistepäin. Itse kun ei pitänyt, niin sitten alkoi nämä psykoosissa olevat lampaat kävi sit pitämään sitä rättiin naamalla. Toiset pitää tänä päivänäkin vielä, että on se aika hurjaa, minkälaiset, minkälaiset niinku syvät tommoset, niinku, psykoosit voi jollekin jäädä niinku jossakin tommosesta median toiminnasta. Niin mikä oli tämän homman nimi, oli se, että että ettei mukaan voitu tietää, että mitä oli tulossa. Niin, no kaikkihan hiljennettiin. Muun muassa tämä Kalevi Korento, mistä aikaisemmin tuossa puhuttiin, niin hänhän toi kans silloin alussa näitä asioita julki ja muuta. Ja häntähän on musta maalattu jo vaikka mitä. Joku mun mielestä sanoi, että ihan kun hänellä olisi jotain tarjottu jotain rahaa, että hän hiljenee kokonaan. En ole ihan varma, vai oliko vain joku keksitty juttu. Näin vain jossain joku kommentin. Mutta tämä niin kuin, että jos miettii, että se on ihan täysin paskaa feikkiä se, mitä nyt kun ollaan tutkittu näitä asioita. Ja näähän tulee niin kuin pikkuhiljaa yksi sun toinen näistä, mitä on näitä salaliittoteoriat, niin yksi sun toinen koko ajan toteutuu, mutta eihän nämä niin kuin ymmärrä sitä. Ja sitten toiset asiat hän ei toteudu sen takia, koska on vastustusta. Että ihmiset kuitenkin vastustaa alkanut niin kuin ymmärtämään ja heräämään tähän tilanteeseen, niin sitten kaikki ei ole sitten taas sitä kautta niin kuin mennyt enää läpi. Niin onhan tämä nyt hyvä esimerkki, että Costa Rica, sitten oliko se Tennesseen osavaltio, ja missä kaikkia muualla näitä on näitä, niin kuin, että esimerkiksi, että on kielletty, ettei saa vetää tätä paskaa taivaalle. Niin kyllähän sitä on sitä vastustusta. Kiin. Niin mä vaan sitten edelleenkin kysyn sitä, että niinku, miten joku voi niinku luottaa tollaiseen mediaan, mikä jauhaa pelkkää paskaa. Ja jos ollaan niinku yritetään niinku viitata tohon, että joo, ei voitu tietää. No miksi kaikki, jotka ties, niin hiljennettiin? Miettikö, kuinka paskoja päättäjiä meillä on, että jos ne on niinku noin niinku, että ne on niinku valmiita tuhoamaan niinku ihmisten terveyden ja talouden niinku vaan, että ne et joo, joku on sanonut, että joku tulee nyt, tuolta tulee joku muka, joku tai oletetaan tai väitetään niinku, että on muka joku hirveä virus, kun ei kuitenkaan ollut mitään. Niin varmuuden vuoksi vaan tuhottiin ihmisten niinku työpaikat ja elämät ja kaikki tällaista ihan vaan niinku, ei voi tiedä. Kyllähän tämän päivänselvä juttu, että tuossa oli muuten se Kimmo Leino, mikä oli siellä totuuden etsiössä vieraan, niin se puhui kans tästä pandemiasta, että kuinka tämä Suomen lait niinku viilattiin, kaikki pykälät ja kaikki tehtiin niinku silleen, että siihen aloitettiin jo vissiin 2005, ymmärsinkö mä oikein, niinku, vai 2007, kun se oli, että tehtiin jotain pykäliä jo. Että ne tiesi siitä, niin kuin se sikahommaahan oli koeponnistus, siihen ihmiset ei mennyt mukaan, että se ei ollut niin kovaa, propaganda ei ollut niin kovaa, että mutta nyt sitten tämä seuraava kierros olikin jo sen verran hyvä, että ihmiset saatiin ihan täyteen psykoosiin, niin kuin, ja toiset on edelleenkin, niin kuin, että mutta kannattaa käydä se Tikkakosken lähetys ehdottomasti kuuntelemassa, siellä oli tosi paljon kaikkea juttua tuohon liittyvää, että ehdottomasti. Niin, katsotaan, miksi osa ei tiennyt ja osa tiesi. Nimenomaan ajattele. Ja sitten kaikki, jotka tiesi ja varotti, niin kaikki menetti työpaikkansa. Ja, mä muuten sain tuossa just itse asiassa eilen sain sen videon, missä mä puhun siellä Espalla, niin kun, minkä jälkeen työt sitten lähti. Niin en ole kattonut sitä vielä, mutta oliko se Miss V:n kanavalta, kun se löytyy. Mutta joo, katsotaan, nyt on toi testissä, oli tää Tikka, koska sain teostovapaata musiikkia, tommonen eräs tekijä, siinä on vissiin muutama artisti, taitaa ainakin olla tuossa, mitä mä katsoin, että ne tekee, niin tän ei pitäisi nyt sit olla, tää pitäisi olla ihan täysin teostavapaata kamaa. Vihreällä mennään kyllä vielä, ja tuohan luvattiin kyllä, kyllähän tuossa luki kissan kokoisen kirjaimella, että
että ei ole mitään vaaraa. Mut mun mielestä ihan, tässä on vähän muutama eri genre. Mä nyt laitoin tohon 10 biisiä, heitin tohon 10 biisiä, että katsotaas nopea, onko tää mitä tässä välissä tullut mitään ihmeellistä maailmalla käynyt. Joo, sit oli toi, mitä piti aikaisemmin sanoa, niin Iranihan on nyt tota, ilmeisesti ovat tekemässä jotain iskuja nyt, että kyllä tässä niin hyvin vahvasti sitä kolmatta maailmansotaa pusketaan joka paikassa. Purra vaatii eläkeiän nostamissa tietenkin, ettei kukaan pääse koskaan auttimaan mistään. Eihän niitähän ei ole, niin missä Kimmo Leinohan puhui just, niitähän ei ole olemassakaan niitä rahoja, mitä ihmiset on maksanut. Että on niin täydellinen kusetus toi eläkerahastohomma, että mut joo, kovasti nyt ovat lähettämässä joukkoja sinne, että Venäjä, joka piti olla täysin tota paperitiikeri, niin tästä voi tulla vielä aikamoinen teurastus lännen porukalle, että mitäs meidän tota valtamedia sanoi Iltalehdessä maailman onnellisimmassa maassa. Siellä ykkösuutinen, puukotus helsinkiläisessä McDonald'ssa. Uhri menehtyi vammoihinsa. Ai että, miten se on maailman onnellisin maa nyt taas? Ai että. Viime viikolla oli jo pyssyt heilu siellä. 12-vuotiaan taittiin mennä tilastojen kärkeen. Onko mitään ikää laitettu? Ei, tää pitämäjä McDonald'sissa puukot heiluu. Keklut on heilunut siellä. Eli siellä on joku piripää varmaan sitten tota ollut asialla, että nehän yleensä kantaa tätä puukkoa mukana. Joo, yrjöttää vaan, kun katsoo. Hyi saatana näitä Iltalehden uutisia. Ei enempää, kiitos. Tänään en ole käynytkään. Joo, eiköhän me sitten lähdetä pelailemaan. Otetaan pienet tähän vielä. Oi, 47 minuuttia. No siinä oli kyllä 15 minuuttia. Meni melkein tota alku. Anteeksi, 10 minuuttia oli alkutunnari. Että varmaan 40 minuuttia on puhuttu paskaa vaan tässä, kun piti mennä pelaamaan niin sanotusti. Joo, Miiakin sanoo, katselin sen Kimmo Leino-ohjelman, huhhuh, joo, se oli kovaa kamaa, sillähän on siis todisteitahan on, siis siinäkin olisi kiva, niinku, näähän on nämä esimerkiksi Kokkolan lastenraiskaja, hänhän ei koskaan esimerkiksi itse koskaan perkaa mitään tällaisia, kun nehän huutaa aina niinku näitä lähteitä, niin siellähän näytettiin papereita vaikka mitä, ja se, että olisi kiva, kun he joskus vähän perkaisivat näitä livessä, mutta kun eihän niin rassukoi, kun ei ylpeys ja älykkyysomäärä anna periksi, en tiedä kyllä, mitä he ovat siellä viime aikoina tehneet, kun en seuraa, mutta voisin kuvitella, että samaa meininkiä kuin aina. Että. Mutta siinä on kyllä jokaiselle Kimmo Leino sieltä jakso tuolta totuuden etsijöistä. Ja nyt sitten, oliko siellä muuten ollut Ossi Tiihonenkin, oliko ollut vielä Launosellakin vieraana? Onko se mennyt Launosellekin? Siellä on nyt aika paljon hyviä striimejä ollut, ilmeisesti ainakin videoita, mitä mä oon tuolla katsellut, että se Kalevi Korento, oliko se totuuden etsijöissä nyt sitten? Joo, se on varmaan ollut, se on 3 päivää sitten tullut, mutta onkohan se ollut sitten aikaisemmin tuo, koska ei mulle ainakaan tullut mitään ilmoitusta, niin olisiko se sitten ollut jäsenillä sitten eka ja sitten vasta tuolla. Voi olla, että se on vaan sitten YouTube ei ole ilmoittanut. Että. Kato, oliko tuossa Antti Launonen, niin joo, siellä on eilen, eikö se on vai toissapäivänä tullut Väärin ajatteli -podcasti, niin siellä on Ossi Tiihonenkin näköjä. Euroopan unionin DCA-sopimus ja eurovaalit. Oli muuten hyvä eurovaali. Mä en kattanut sitä, mä kuuntelin sen, mutta mun piti katsoa. Se oli just se
perjantainen uutiset. Oliko se perjantain? Eikö mikäs päivä tänään oli? Tänään oli nyt lauantai, mutta sunnuntaihan nyt on jo. Mutta joo, kyllä se oli perjantai-illan uutiset, niin siellä oli just näistä eurovaaleista, tai kun mä kuuntelin, niin siinä oli just kaikki ehdokkaat just oli tästä, että tästä puhui just tästä vankasta Ukrainan tukemisesta ja Slaava Ukraini. Kaikki, jotka huutelee Slaava Ukraini, hän on natseja, koska sehän on natsitervehdys tai natsihuuto. Sehän on tämän Stepan Banderan, tämän natsin lanseeraama juttu, että se on niinku... Se on säälittävän oksettavaa, miten nämä huutaa ja kirjoittaa tästä Slaava Ukrainia. Mutta joo, ei siintäkään sen enempää. Sitten oli toi Lauri Paavola, oli tehnyt sen, mähän jaoinkin tuossa sen, mutta oli hemmetin hyvä laulu. Kannattaa käydä kuuntelua, jos ei vieläkään kuunnellut, niin oli toi sinisiä rappuja ja punaisia hintalappuja coveri. Oli erittäin hieno teos siitä. Tsiko oli sen jakanut, niin en olisi muuten tiennytkään, kun tämähän ei ilmoittele mitään tää näin. Tää on niin, Laurikin on varmaan jossain ihan kevyessä shadowbannissa, että ei paljon tule ilmoituksiakaan. Moneltakaan kanavaltakaan, niin kun ei tule mitään ilmoituksia. Pitää mennä katsomaan, että ai, täällähän on live päällä. Että... Joo. Kirjoittaa, että vaalisirkusta jaksa katsella pätkääkään. Mä aloin miettimään, että koskaan ennen ei ollut tällaista loppaamista niin kuin vaaleista. Ja nyt on niin kuin jostain eurovaaleista kauhea loppaaminen. Niin sen mun piti sanoa tossa, kun mä unohin sen. Niin se oli hyvä, että ehdottomasti niin kuin, että nämä ovat erittäin tärkeät niin kuin vaalit. Ja kyllä niin kuin EU-hun sinne parlamentti tai sinne EU-Brysseli. Sillä sinne kannattaa hakea. Että se on erittäin hyvä. EU on niin kuin, että sitä kautta pystytään vaikuttamaan Suomen asioihin. Niin miettikää oikeastaan. Se hyvin sanoi sinne, että no eihän sieltä tietenkään pysty, mutta oletetaan näin, että muka pysty. Pitää mennä Brysseliin saakka jonkun edustamaan, että voi niinku vaikuttaa niihin asioihin. Eli se nimenomaan todisti sen, että Suomen kansanedustajat, päättäjät on kumileimaisimia, eikä mitään muuta. Matson sanoi, että miksi Venäjä ei ole luhistunut, vaikka Iltalehti väittänyt 2 vuotta nimenomaan? Samaa. Mä kysyn, että miksei rokottamattomat ihmiset kuollut siihen kauheeseen pandemiaan? Miksi? Niittenhän piti kuolla. Ne on aika brutaalia ne tekstit, mitkä on niitä lööppejä, mitä on vedetty. Populismin määritelmä. Sanotaan, mitä kansa haluaa kuulla ja valtaan päästyään tehdään, kuten käsketään, sanoo Peku. Joo, kyllä. Pitää hetkeksi lyö äänet pois tosta nyt. Nyt lähdetään pelaamaan. Lähdetään pelloomaan. Lähdetään psykoosiin. Psykoosi tulille niin sanotusti. Siinä on mitähän mä sanoisin. Siinä on varmaan 10-15 sekunnin viive tuossa striimissä. Tuoltakin musiikki. Mä taas vedän itse asiassa sen tosta noin, niin se ei noin, nyt te ette enää kuule musiikkia. Otetaan se pois ja pitää laittaa tuolta toi suodatin. Mä kato, ettei toi alkutunnarista menee muuten alkutunnarista menee mainosoikeudet, mutta kyllähän mulla aika mielenkiintoista, kun mä nyt äsken kävin tässä katsomassa aikaisemmin, niin tuolta, katsotaas nyt itse asiassa täältä YouTube-studiosta, niin
täällä on kaksi. Joo, se mitä nyt viimeksi pelattiin. Bigfoot, niin siinä on tekijänoikeudet. Siellä ei voi mainostaa tekijänoikeusmusiikkia. Mutta sitä edellinen live, mikä on vielä tuplat pitempi melkein. No ei ihan. Mutta niin siinä saa olla kaupallista, mutta siinä ei ole tekijänoikeustavaraa. Vaikka ihan samaa peliä pelattiin. Että tää on niinku ihan, en mä ymmärrä niinku tää, mitä tää YouTube niinku tekee, mutta katsotaan meneekö nyt sit tässäkin, että sen takia kaikki lahjoitukset ja superchatit ja kaikki on niinku tärkeitä just sen takia, että tota, kun tää YouTube on niin mielivaltainen, että nyt tekijät, jos toi pelaaminenkin on tommosta, että tota, kun mä oon kuitenkin maksanut sen pelin, en mä ikinä ennen törmännyt missään pelissä tällaiseen, että pelin äänet, että sä et voi striimata, että siinä menee mukaan. Ihmeellistä. Mut joo, mennään tonne peliin nyt. Niin. No niin, pitää laittaa teillekin näkyviin. Hyvä, hyvä minä. Missä se nyt on? Missä se on? Tuolla. Etäs noi pois. Mä otan ton rullaavan tekstin tuosta pois, niin varmaan mukavampi katsoa, kun sitä ei ole. Näkeehän se nyt tuosta jokainen, kun se muutaman kerran pyörinyt jo siinä. Sitä laittaa jossain vaiheessa päälle. Rauni itkee taas oven takana. Ai juman kautta, ei ole nyt tulossa sisään. Se oli tossa joku aika sitten ja se varasti tota Sakiran pediä. Mä alkoin rikkomaan heti tuossa pihalla sitä, että ja tota, naapuri sanoi, että ei päästä sitä kuitenkaan nyt sisälle. Että täällähän se oli viimekin yönä nukku, että se haluaisi niin olla tuossa meikäläisen kolmas koira. Mutta se on kyllä, jos se osaisi olla, mutta heti kun alkaa rikkomaan jotain repimään niin ihan yhtäkkiä, niin mä nyt lähdet. Että tota, en tiedä. Joo, nyt pitäisi olla. Yksi, yksi, kolme on, mä kokeilen nyt tolleen. Viimeksi oli 1-3. Katsotaan se, mitä se damake menee. Että onko se niinku, mitä chatti sanoo? Mitä veikkaa nyt tohon noin? Toi Bigfoot damake. Niin antaako se, onko se niin, että se, mä ammun sitä, että kuinka paljon se menettää, vai se, että kuinka paljon se, missä tässä on se vaikeustaso, mä just kysyn, että kuinka paljon, niin kuin, että jos Bigfoot damake, niin onko se se, että kun se hyökkää mun päälle, niin kuinka paljon mä menetän energiaa, vai kuinka paljon se pystyy antaa mulle damaketta. Tämä on se, mitä mä tässä nyt mietin. No, Timpelik sanoi, että väärän lääketieteellisen faktojen ottaneet jatkuvasti kipeänä. Kyllä, sen takia kannattaakin tota voimapodista mustaa hunajaa ja tota podin terveyspaketti. Se on nimenomaan just auttaa. Siellä on just näitä kiellettyjä aiheita, muun muassa kversetiini. YouTubessa aika ei oikein saa juuri mitään puhua ja se toimii muuten hyvänä, jos jollakin on näitä kärsii, mikä tää on, siitepölystä, allergiasta, niin sen pitäisi myös sen terveyspaketin auttaa nimenomaan myös siihen. No jos kukaan ei nyt sitten tiedä, että mitä toi damake niinku kuin
Se on jotenkin vähän niinku tyhmä, että miksi siinä on toi ensu erikseen. Ensu erikseen ja sitten siinä on toi damage. Mulla oli muistaakseni viimeis, kun pelattiin, mulla oli 1-3-3. Ja siitähän lähti siitä hyökkäyksestä suurin piirtein puolet energiasta pois. Että tota, onko se paljon vai vähän? No, mennään nyt sitten tällä 1-1-3, niin katsotaan mitä se näyttää. Et jos en mä saa siihen mitään osumaan, niin tota, jos ei se niinku lähe, niin sitten tota, et ottaa uuden pelin pystyyn. Mennään tällä. Informer sanoi, että pitää puhua persetiinistä. Perseestä suoraan. Mä muistan, joku tuossa sanoi, että sipulissa olisi kversetiiniä. Laitan noin volumet tuohon, kun se tulee toi ääni tuohon. Taasko tää tilttas? Ei tilta. No niin, nyt päässä. Vittu, kun mä en pääse nyt tänne. Tuohon noin vaikka. No niin. Sanokaa sitten, jos on jotain äänissä, jotain vikaa tai jotain. Lähetään psykoosit. Pysytäisiköhän ottaa pienet yrttishotit niin sanotusti. Tuosta saadaan vähän päässää tunnelmaa niin sanotusti. Nyt ollaan tämmöisessä paikassa kuin, oliko tää Redwood Park? Redwood Park niin sanotusti. Täällä on kuulemma jotain keppejä, mitä voisi kuulemma tota kerätä ja sit niistä voisi tehdä kulman nuotion. Ei perkele. No niin. Heti mentiin yksi yö. Ei kävellä tonne. Taas paskapaperi. Studiossa, noin. Äkkiä ovi kiinni. Sitten lataa. Lata. Noin. Nää singlanfeireille ei oo vieläkään oikein keksinyt mitään käyttöä. No. Ui saatana! Vähän painoin. Ui perkelee. Miksi mä tolleen tein? No taas toi pois kädestä. Ettei vaan sattuis mitään. Mun piti painaa E-tä helvettiin, mä painoin vahingossa hiiren näppäin. No, taas mä painoin vikaa. Vihaa. Mitä Mats on sanonut, anna palaista 20 astetta, saat terpeenit hyvin. En kyllä ymmärrä. Ja niin täällä on, tätähän me ei katsottu muuten viimeksi ollenkaan. Huutaa Bigfootti vähän siellä samalla tavalla kuin
Rauni oven takana. Haulikon kute oli siellä. Kiväärihän me otetaan. Onks tuolla mitään? Ei, täällä oli. No, ota se alempi nyt siellä. Vähän lipsähti. Toi katsottiin jo. Niin. Kamera, hei kamera. Miksi ette sano mitään? Meidän pitää kuitenkin tätä noita lähteä ruumiita kuvailee kuitenkin tonne noin. Toi oli katsomatta vielä. Mä katsoinko mä sen? Eiköhän meillä on kaikki nyt. Laitetaan valot pois. Sika taas, mitä toi näyttää, toi Night Vision. Ja se on tämmönen. Pitäisikö me jättää yksi kamera tähän? Mitäs tää mappi sanoo? Tää tähän yksi kamera. Sitten tota. Voitais tehdä pikku testi. Me voitais laittaa tähän huvikseen tota. Yksi liha siihen. Noin, ja sit kata minne me lähetään. Lähetäänkö me tota. Käykö me tuolla ylhäällä eka? Pitäisikö me käydä siellä eka? Jaahas, mitähän tästä nyt sit tulee? Vähän jännittää. Ei kannata ampua mitään signaaleja tai noita flareit, koska tota... Ne on mun henki ja pelastus. Kaks on jäljellä kuitenkin vaan. Tonnehän meidän piti mennä. Korkokengät vaan kopisi. Mites kuvanlaatu, onko se hyvä? Pitäis olla. Ainakin näytti ainakin vihreitä äsken. Niin ja nyt pitäis... Jos ei astuttaisi niinku ansoihin nyt niin paljon kuin viimeksi. Se olisi ehkä semmonen homma. Ai, täällä oli taas, kattokaa. Propaganda. Tää on kyllä naurettavaa niinku. Mikäs tota surisee? Täällähän voi olla kroppa. Onko se... Eikö se on roskapönttö vaan joo? Vittu, mä laitan kyllä tota... Pakko laittaa tohon. Jos se munapää tulee sieltä, saatana. Katoni, johon se kolistelee siellä. Sitten ei kukaan ei soita vanipuhelimeen. Täällä on näköjään puhelimen täällä mökissä, niin vanipuhelimeen ei soiteta. Silloin kun pelataan. Kuvalaatu ok. Vittu,
se soi kuitenkin tuo puhelinkohta. Tuolla kirveellä löysi, mitähän se tapahtuu, tapahtuukohan sille mitä? Vittu aggregaatti on tuonut joku sisälle. Siinä nukkuu aggregaatit vieressä, kun vetässä käyntiin. Mukavat unet niin sanotusti. Pimeätä on, pimeätä on. Kosolanori, ostakaa pimeitä pyssyjä verkosta, jos ei ole kontakteja tai luppia, niitä tullaan tarvimaan. Sun pitää kysyä tuolta Kokkolan verkonpainot, kun sehän omistaa ton torverkon. Et sehän ei mun mielestä kukaan normaali ihminen ei käytä torverkkoa, jos ei se osta sitä. Se on yleensä jotain rikollista toimintaa yleensä, jos torverkkoa käyttää. Niin hänhän kun tietää noista, niin siellähän on pimeitä pyssyjä myynnissä. Sun pitää kysyä häneltä. Kuuluu vaan, että siellä kuulemma myydään. Sieltä saa vaikka mitä. Ei siitä sen. Lähetäänkö sitten niinku... Mennäänkö tuu oikeeta reittiä? Pitäisikö tää pitää päällä? Jos se... Paviaani tulee kimppuun. Tos vois olla... No en tiedä, oisko tossa tärppi. En osaa sanoa. Siinä on tota... Ihan varmasti on tota ansoja vaikka kuinka paljon tässä. Shelter 2. Hei Flarekan, jäs. Hyvä. Nyt meillä on periaatteessa... Kolme hyökkäystä, jos me osutaan vaan kunnolla. Tästä Ali Leini on ollut täällä telttailemassa ja Bigfoot vienyt sen niin sanotusti. Pääseekö tosta ylös? Kuulostaa koko ajan, että joku juoksis. Se on varmaan meikäläinen itse, mikä huohottaa. Oi vitsi. Joo, eikö tota... Kosolanorilla vai eikö se nyt oli vaan ihan vaan tällaista... huumoria niin sanotusti. Tässä on raksahti.
pääseeköhän tuolla jotain. Tonne pitää kans mennä. Oi susi saatana. Miksei se saatana kuollu ensimmäisestä? Mitä mun puukko on? Mä voisin ottaa puukon perkele. Käväs tässä aika. Jordan Anam Street. Toki meni ihan hukkaa energiaa tossa. Onhan täällä jotain tota ansoja tai jotain. Mikä tässä niinku on? Ei täällä on mitään. Täällä on köysirata. Kettu. Sä taas paskalle oot käynyt. Missä me ollaan? Me ollaan täällä. Sen lihaan siihen piti laittaa. Kuitenkin on vielä tär pari reppiä on. Tuosta päässä luikahtaa sit karkuu, jos oikein käy hyökkäämään. Se voi kohta tulla. Mitäs on toi? Flare gun, yes. Oi saatana, taas painoin vika. Ja täällä on tota... Täällä on sitten tota... kassakaappi, elikkä tota, täällä ei oo mitään koodia, eli se on se jossain muualla se koodi sitten. Onkohan tossa mitään tossa... Jos kävis pyörähtämässä tota... Ton lenkin tosta. Onkohan siellä mitään tossa matkaparilla. Mennään sit tästä.
Okei, heti tänne. Alas hetki. Joo, niin mäkin epäilen, että hän on, hän silloin aika paljon alkoi sairastelee silloin siinä yhdessä kohtaa. Ja sitten kulki siinä yhdessä videolla bussissa silloin, kun oli jo, ei oikein ollut enää, niin kun oli ihan päivän selvää tämä homma, niin se kulki maski päässä siinä yhdellä videolla. Sehän tapasi jonkun siellä Norjan reissulla, vai missä se oli, se tapasi jonkun henkilön siellä, jossa siellä autiotuvassa. Niin sehän tuli heti kipeäksi, sehän tuli tosi kovasti kipeäksi. Mitä siitä oli tullut taas tuossa video yksi päivä, mutta yöllähän se yleensä hyökkäilee kyllä enemmän. Meinaisin, että otetaanko tästä tulisi aamuja. Alkaa vähän valosta. Alkaako se valosta? Vielä vähän aikaa lähdetään sitten. Watson kysyy, että mitä haluat seuraajiltasi, mitä kanssa käymistä? No en mä tiedä. Mä oon muuten kertaa sanonut, että saa kysellä mitä haluaa. Ei ole mitään sellaista niinku erityistä. Saakaa vissiin valosta. Pitäisikö mä lähteä tosta missä mappi nyt, jos me mennään sen kiertäis tosta, niin olisiko siinä mitään? Polvarahan voi jotain olla. Joo, mennään tuosta alas ja sitten mennään tuolta tulpiin. Harmaista hyökkää kohti josta. Näitä. Jos Tekpek tuli nyt linjoille, niin tuossa oli ne kolme varttia oli paasaamista. Ja sitten aloiteltiin.
on, mutta tota, tossa näkyy köysirata. Toinen köysirata. Vittu, nyt se on. Jossain se hakka, mennään tähän hetkeksi. Katsotaas. Tu kato kuinka nopeasti menee toi. Eikä ne pystyy edes näkyvät zoomaakaan. Taas kävi sataa. Perkele. Joo, pitäisköhän sitä tota... Ei me... Meidän pitää mennä tosta kuitenkin, emme tosta nyt, toihan menee tonne. Niin tota... Vittu kun on pimeätä, tulee ihan varmasti. Äänet. Tuleeko se tossa joo? Kaikki, jotka palvelee tätä mahtavaa muutosta kohti uutta maailmanjärjestystä ja yhtä maailmanhallitusta, on älyllisesti kehitysvammaisia ja demoneita. Please, please, please. Vittu. Huh. Ukkonen näköjään oli vaan. Saattana mä sanon. Paskat housussa. Ja nyt se flare kätee sieltä ja mouhe. Tai siis ase. Sieltä. No, se on tää, aina täynnä. Okei. Okei, okei. Tuollakin näkyy joku kamera. No kyllä noita nyt juman kautta on. Olisikohan tuolla kroppa tuolla takana? Taasko se hakkaa puita? Ai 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 ai. Tää on kroppa varmaan, onks tää? On, täällä on! Tää meidän... Nekin täys vähän kotka... Ai saatana! Vastuun jalkastun siihen saatanan! Katso, se oli tehnyt meille ansan saatana. Siinä se oli laittanut. Meidän pitää alkaa leikkiä... Hei, tos on toi joku lappu. Joo. Meidän pitää tota... Nyt alkaa leikki... Kotkalainen perussuomalaisten kunnanvaltuutettu. Kuvailla vähän ruumiita kiveksi. Noin. Se on yhdestä kropasta on kuva ja... Footprintissä on yksi vielä jossakin. Täältä ei katsottu kaikkea. Täällä oli katsottu kattomatta. Kyllä pyssy. Lataa. Koko ajan semmonen... Siinä on suurströmmin mielessä.
päivää tämän matson. Onko se joku muukin? Joo, katsullekin hyvää yötä. Se ei varmaan hyökkää tuota. Käytiinkö me eka me nyt? Mikäs toi toinen oli? Eikö hemmetti? Käytiinkö me siellä ylhäällä? Menikö mä nyt pikaa? Täällä piti käydä. Mikäs paikka tää on? Tää on luola, hei. Täällä on luola. Okei. Okei. Toivottavasti täällä ei ole mitään ansaa. Tämähän voi olla, että Bigfoot on laittanut meille ansan tänne. Onko täällä mitään? Ei. Tuolta pääsee näkyä alas. Niin, no näähän on ihmisiä, jotka eivät uskalla myöntää, ei voi niin kuin ylpeys ja anna periksi ja muuta. Nehän, ja sitten kun ne huutavat ja haukkuvat ja muuta, nehän pelkäävät. Siis sehän on pelkoa. Niin kuin, että ne ei kestä sitä, että mitä se olisi, niin kuin, nämä hörhöt onkin oikeassa. Näin se vaan on. Mun pitäisi tämmönen riippumatto laittaa tuohon terassille. Ai että. Siitä sitten aletaan tekee supato, niin nukkuu siinä vaan, että katoin tuolla, että pottukoira nukkuu vaan 3000 ihmistä tuijottaa, tai siis sen laskurin mukaan niin 3000 ihmistä tuijottaa. Niin. Kyllä mä edelleenkin epäilen, että missä se repii niin helvetin rumat leidarit, niin että mitä mä oon käynyt Thaimaassa, niin mä en oo kyllä, niin kuin, joka livellä mitä mä oon katsonut, siellä on ihan jotain femboy, niin kuin, ihan homojahan siinä oli, ettei ne ollut mitään leidaritten kanssa enää mitään tekemistä. Atana rumiin leidareita. Sitä mitä ainakin on tarjolla ollut. En tiedä, onko se sitten laatu, onko sielläkin laatu mennyt noin huonoksi sitten. Että se on tietysti mahdollista. Mutta se minkä kanssa ainakin se yksi, minkä kanssa nuoli, se oli ihan tuota puhas, ihan joku homo. Femboy semmonen, miskä sen nyt sanotaan. Mutta ihmiset tuijottaa tollasta. Se on näköjään niinku toi, tommonen niinku örveltäminen ja joku kännissä vaan on ja nukkuu, niin sitä, se on mikä ihmisiä kiinnostaa. Sen takia Suomi on tässä tilanteessa. Joo, tässä kohtaa niin
että jos niinku, ei vieläkään niinku, ymmärrä näitä asioita niinku, tai ei halua ymmärtää, että se pelko tai ylpeys, mikä siellä nyt sitten onkaan, niinku, että ei uskalla päästä irti tästä harhasta, tästä illuusiosta. Niin tota, tästä salaliitosta, mitä annetaan ymmärtää, niin sekin on 180 päivä, ne elävät salaliitossa. Eihän me olla missään salaliitossa enää, kun me tiedetään näin. Kun ei ole mitään salaliittoa, kaikki on ihan avointa, että... Tää on kovasti syöty näköä. Tää on varmaan Bigfoot käynyt täällä. Yes, Flare. Wow. No niin, sinne kaikki. Mitä meillä nyt on sitten? Kaikkia meillä on täällä. 4 kittiä. On kyllä hyvä, että nyt noita on noita. Meillä on 5 hyökkäyksiä, jos ne vaan osuu kerralla. 5 hyökkäyksiä on niinku puolustus. Mut jännä juttu, että se on tota... Mulla on lihanpala on täällä. Vai onks toi tyhjä, onks sen käyty syömässä? Onko siinä liha vai onko se syönyt sen? Tuossa on ainakin lihanpalavia. Ketään ei näy. Me näkyy sitä vettä näköjään ulkoa. Joo, Teaford sanoi, että en ole kattonut mitään pottukoiraa ikinä kuullutkaan, että kyllä jäänyt mistään paitsikaan kyllä. Mä oon seuran pottukoiraa pitkään seurannut silloin alusta saakka. Että. Se oli hyväksi, että hän meni siihen ketoosiin, tai sitä ketoosiruokaahan se hirveästi mainosti ja muuta. Urheili paljon ja sit se yhtäkkiä kävi ryyppäämään ja sillä tiellä se sit on. Eikä se alkoi sen Tallinnan reissuista ja sit oli niitä Suomen supatoneja, missä tota ihmiset heitti tiiliskivi ikkunasta sisään ja teki tota livessä hyökkäsi sen kämppään sisälle ja varasti tietokoneen ja mitä kaikkea muuta. Ja sit se tota, oliko se Prismas vai City Marketissa, se oli kans tota liveä teki ja porukka lahjoitti rahaa sit niinku sille, että vissiin, että teki sit niinku yllytti siinä livessä sit tekemään asioita, niin se mukamas niinku antoi ymmärtää, että se kaivoi niinku eka omia palleja ja sit sen jälkeen se meni sinne karkkiosastolle ja räpläs paljaan käsin niitä karkkeja. Se oli ihan Ilta-Sanomissa asti se juttu. Tuollahan me käytiin jo, eikö käyty? Vai tultiinko me tuolta? Mistä me muuten tultiin? Täältä ei vissiin pääse muualta pois, eli se on se sama, jota on päättyvä luo, että me pitää mennä. Hei, täällä. Käytiinkö me täällä? Kun ei enää muista. Täältä pääsee pois. Pääseekö täältä pois? Täältähän me tultiin. Kato, kun ei enää muista enää mistä tultiin. Ei, tää pitää mun mennä takaisin tänne pimeeseen. Haluan hymyillä, kun luet chattia. Myö huuleen.
Niilo 22 sanoi silloin aikana. Hymyä huuleen. Nyt on sellainen kutina, että kohta on psykoosit. Onko te valmiita? Älä please hyökkää. Tehän tietenkin haluatte kontenttia. Mä voisin kyllä luuttaa tän nyt silleen ilman mitään hyökkäyksiä. Mihin me tuolla me käytiin ja tänne. Täältähän me tultiin jo. Tässä ei ollut mitään strappeja aikaisemmin, ei ollut. Voidaan juossa ihan vapaasti. Yhteenhän me ollaan nyt astuttu jo. Mähän kerkäsin nyt vissiin vähän niinku heittäytyä pois. Joku sanoi, että toi Flare-homma olisi joku bugi, koska mä luin tuolta Steamin sivuilta. Oi, kato, hirvi on siinä. Luin, niin ei porukka keksi mitään käyttöä noilla Flareille. Signal Flare. Aha, vielä tuli. Älä huutaa. Mä otan vaan valo. Hyvä, me... Oi, karhu. Karhu, perkele. Tuleekohan se päälle? Ui, saatana, tulee! Vittu, se kirves nyt sieltä, perkele! Saatana, ei vittu! Perkele! Saatana! Kävi käsiksi. Mun pitää hiilaakin kyllä itteeni. Voi vitsi, kun mun on mennyt jotain lihat siitä vielä. Ei olisi pitänyt, mä arvasin, että se kävi käsiksi. Saatana. Ois pitänyt vaan mennä tosta, se meni ihan turhaan ensuun. Hyvän tuulen chat. Kohta astutaan taas johonkin. Ansa. Astuin harhaan. Täällä on vaan tää... Eikö hei? Kato, täällä on tällainen, kato. Onhan täällä muutakin vissi. Ei oo. Tavasta se munapäin nyt tänne. Täällä on joku mökki. Miten musta tuntuu taas, että... Apina tulee taas kohta. Ui, mihin mä tipuin? Perkele. Mistä mä tipuin? Tuolta. Hemmetti. Pitää varoa, että mä itse astu siihen. Niinkin on käynyt. Oi, kattokaa mikä kiva mökki täältä löytyy. Siinä on taas hirttoköyttä, jos oikein alkaa vituttaa. Niin. Onpas täällä. Täällä on hei... Eiks vieläkään sitä koodia? Ei oo. Oh. Vähän alkois kusettaa. Oliks mä... Se viimeksi oli, jos se laittaa jos mä laitan sen nyt tähän näin. Jos mä oon nyt lobbyssa, niin ei kai se nyt tuu päälle.
Ei kai se tuu. Pidetään nopea tauko tässä. Mä laitan ton tohon noin, niin jos kuulee, jos se tulee, se mikä näkkiä veskissä. No niin. Joo, hyvä Peku, että sanoit, että noissa lapuissahan on näitä vihjeitä, että niitä pitäisi katsoa. Että, Joo. Aunt Ruby was dead near the waterfall. What happened? Joo, yleensähän ne kropat on aina niinku tuolla jossakin, siellä on aina jotain muutakin. Et se ei yksinä ole missään. Waterfall, missähän se sitten
No, pitää katsoa. Me ollaan nyt tässä. Helvettiä se oikein. Tätä menee tälleen. Tostakin mennään alas. Tossa ei ole mitään, ei ollut köysirataa, niin... Onpa muuten hiljasta, et sieltä tullu. Tässä. Lähdetään nyt sitten tonne oikealle. Vittu, ihan varmasti hyökkää kohta. Mitä? On pimeetä. Oi vittu melkein, Arvasin saatana. Minne me pitää tonne? Hei, siinä on footprintti. Ah, hirvi. Tossa olisi tota... Tuossa olisi kaksi pientä metsäpätkää, mitä pitäisi käydä. Sitten voitaisiin mennä tätä. Pitäisikö tehdä kuitenkin niin? Kävisi katsomassa noi. Tarvitsisi tulla takaisin sitten. Todellisuus enemmän todellisuusanalysointia, vähemmän pelaamista. Chat huomioon. Sitä tehtiin jossakin kohtaa niin helvetin paljon, että... Mä niinku tiedän, kun sieltä tää nyt on... En mä jaksa. Ei se tota niinku... Se on niin oksettavaa ja niin tota semmoista negatiivista toi. Tää pätkä näytti kävellä, että onks tässä mitään. Täällä on mitään taaskaan tärkeä.
turhaa. 22,4 metriä korkea. Siis ihan sellaisia puitahan on, niinku nuohan on nyt paljastunut noin, tämähän on moni nyt tutkinut noita juttuja, niin noin tota noin isot, mitä on mukaan jotain kiviä tai vuoria, jotain tällaisia, niin ne on puita. Nyt kun droneja näitä ihmisillä on paljon, niin niitä on kuvattu, niin isoja puita, mitkä on kasvanut taivaaseen asti ilmeisesti, eli Avatar. Niin kuin elokuvissa on totuus, James Cameronhan kuuluu näihin eliittisukuihin, niin tota... Hänhän olisi Avatarin tehnyt. Milloin se Avatar se kirjoitti sen? Kirjoitti sen tota... Takaisin hetki, mä oon taas ihan vittu sekasin. Tonne. Niin tota... Sehän sen teki siis muista... Tekikö se 90- vai 80-luvulla, milloin se kirjoitti sen? Mut ei ollut tekniikkaa tehdä sinne. Avatar 1 on yksi maailman parhaimpia elokuvia. Se oli, mä muistan sen ensi tota kokemuksen, kun 3D-nä, kun kaikki tuli siitä. Kaikki tuli ulos siitä kankaasta, se oli kyllä niin hieno, jumalauta. Kädellä mä oot näkyy. Niitähän se idea sitten lähti, että mä haluan näitä omakotitaloista. Mun oli, kotonahan mun oli kaikki elkutetterit ja kaikki videotykit ja kaikki. Kyllä sitä on niinku vähän ikävä, niinku tää pelaaminenkin oli, tää oli niinku potenssiin 10, tää 130 tuumainen screeni oli siinä muutaman metrin päässä. Välillä joskus niinku miettii silleen, että olispa kaikki niinku ennenkin. Ennen 2019, mutta sitten taas kun tietää kuinka paljon pahuutta sit niinku maailmassa on, että kuinka paljon ihmiset kärsii, niin sen takia se ehkä sitten on, tota, on paljon parempi, että nämä asiat tulee julki ja mennään sitten pohjakosketuksen kautta, että päässään sinne parempaan. Toivottavasti tässä ei nyt taas ole joku bugi, että se ei meinaa hyökkäämällä. Tässä on mikä se ampumarata? Joo, se pyssy. Mitäs mä laitoin sen, muistaaks? Tietysti kun skelaa sinne alkuun ja katsoin, laitettiinko me 133 vai 113? Et jos mä laitoin ykköselle sen, niin nythän se tarkoittaa sit sitä, että se hyökkää. Onko se ihan, että se on mitään järkeä, että se hyökkäisi sit niin harvoin? Että se olisi nimenomaan se, että se damage tulee siitä, että se, kuinka paljon se hyökkäilee. Se... Tää näin, tää... Oi, saatana! Just katoin perkele väärää. Tonne Vili katoin. Se nousi tuot. Samaan aikaan räpsähti. Emmetti. Täällähän on ihan mökki, kunnon mökki meininki. Ajetaanko tota... Mikähän hyvä se silloin viimeksi hyökkäs? Kitaraa kyllä nyt soitut. Pesäpallon mailla. Ketähän sillä pitäisi lyödä? Mua muuten ärsyttää, kun ihmiset sanoo, varsinkin pääkaupungissa, että sanoo ketä, kun pitäisi sanoo kuka. Ei osaa, siinä on kielioppuvirhe. Mutta tossa, kun mä sanoin ketä pitäisi lyödä, niin mä voin sanoa, että ne varmaan sanoo kuka pitäisi lyödä. Ei se niin mene.
siinä sitä käytetään, sitä ketä-sanaa, niin kuin tuossa ketä mun pitäisi lyödä. Mutta nyt jos me esimerkiksi, mä olisin tässä, mentäneen mökin ulkopuolelle nytte. Mä sanoin tälleen näin. Että jos mä tiedän, että siellä on yksi henkilö, ja tähän tulee kaveri tulee ulos, ja sitten kysyy, että ketä siellä mökissä on. Tai onko siellä, onko, tai se kysyy, että onko siellä mökissä ketään. Jos mä sanon, että arvaa ketä siellä mökissä oli. Jos siellä on yksi henkilö, se on kielioppivirhe. Mutta jos siellä on useampi kuin yksi, mä sanon, arvaa ketä siellä mökissä oli. Silloin siellä on, se tietää, että siellä on useampi kuin yksi henkilö. Esimerkiksi tämä he and she on musta ihan vitun ärsyttävää Englannissa, että kun aina pitää, niin kun, mun mielestä suomen kieli on siitä ihana ja hieno, että meillä on vaan yksi, se on hän. Ei ole mitään sukupuolia, niin kun, että... Mutta Englannissa, kun puhutaan niin kuin she ja he, niin keskustelussa tiedetään, että puhutaanko miehestä vai naisesta. Paitsi nythän on tietysti näitä unbinary ja mitä helvetti. No sähän voit identitoida itseasiassa, miksi sä haluat tänä päivänä vissiin. Puhelin, vaikka puhelin tolpaks saatana. Puhelin pylväks. Aseksuaalinen puhelin pylväks. Aseksuaali puhelin pylväks. Elikkä, ei seksiäkään harrastettu. Eihän puhelinpylväät harrastakaan seksiä. Mut joo. Kurkkasko kukaan sitä, laitettiinko me sen Nyt vähän musta vähän nyt taas tuntuu siltä, että... Ja laitoin mä sen 113. Eli silloinhan se tarkoittaa sitä, että, niinku se, että jos se oli viimeiskin sama homma silloin, kun se ei hyökännyt. Voi vittu, jos se on niin. No. Jos ei se ole kertaakaan hyökännyt, kun täällä laitetaan luu. Siitä se on joku bugi. Mä nimittäin kattelin tosta tota, vähän tuolta Steamin puolelta, kun mä luin niinku, että siellä on arvoteltu niinku just tota, vähän niinku perattu tätä, mikä, mitä tässä pelissä voi niinku tehdä, tai niinku, mitä tota, tähän muuta siinä nyt oli. Ei. No niin. On kyllä kutejakin, että vois vaikka hyökkäillekin. Ja puhelin kanssa on kertaakaan. Kukaan ei ole soittaa fanipuhelimme. Ketään ei enää kiinnosta. Katso. Hei, kukaan ei nyt sanonut taas, että siellä on se teksti. Voi hemmetti. Laitetaan se toi pyörimään siihen hetkeksi. Vai sanoko joku? Ei ainakaan tota. En ainakaan huomannut. Rämpätäis vähän tosta. Oh, sole mio. Bigfoot, tule, tule. Miks et sä tule? Täällä on näköjään käyty. Ja se taas hakkaa sieltä. Hakkaa, hakkaa. Mukavampihan tämä on sille chatinkaan, niin kuin voi rennommin keskustella, jos ei se tuuttua. Mutta tietenkin kyllähän ihmiset haluaa kyllä hyökkäyksiäkin. Matson kirjoittaa, että suomen kieli on ainutlaatuinen märätytteet haluaa tuhota sen. Se on nimenomaan juuri näin. Mä oon tuossa opettanut täällä saksalaisille paljon tota suomen kieltä, aina kun tuossa on ollut tota kylässä, kun ollaan syömässä tai muuta. No aina. Esimerkiksi valkosipuli on erittäin vaikea sana. Ne nauro ihan valkosipuli. Ei ne osannut sanoa sitä. Hyvin vaikeeta oli.
Sitten se on aina se kitos, kitos, mutta ei siinä ole mitään hoota eikä mitään. Ja sitten Mikkokin on ollut hyvin vaikeaa, niin kuin kaksoiskonsonantti, niin kun se Suomessa on se hiljainen K. Mikko, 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 Mikko. Katsottiin, me toimi. Oi, ai, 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 saa! Perkele! Me tultiin tota... Niin me tultiin tuolta. Ja... Tässä... Oi, helvettiin, mä painoin taas vikanappi. Voi pirulauta. Mitä se tälleen teki? Tässä tehdään silleen, että jättää ton... Voi vitun vittu. Miksi mä teen tolleen? Tässä tänään ovet aina auki. Käytiinkö me täällä? Tää on ihan röyhkeästi vaan. Eiku täällä on kassakaappi. Ei käyty täällä. Eli täällä on toinen kassakaappi. Kaksi kassakaappia on. Dronebatteri siellä. Ai ja taas ammuin, kattokaa. Viides syö jo. Ei, ei, ei kukaan ei soita fanipuhelin. Seijan. Aivopesulootasta vähän. Aivo, siellä propagandaa. Joo. No niin, taas on pimeätä. Tää ovi auki, tietää, että ollaan käyssä. Mikähän tää, misköhän tonkin ton oven saa, kun siellä ei oo mitään. Jotenkin vähän typerää. Täällä me käytiin kyllä, mun mielestä käytiin. Ja tossa on toi kitara. Joo. Tässä mä tää ovi auki. Sitten me mentiin... Voisko toi mökki käymättä? Tässä me käytiin, eikö käyty? Ja täällä käytiin kyllä. Laitetaan sitä ovi auki. Niin, se... Mä oon muuten ajanut tommoista autoa. Aha, tänne ei pääsekään. Viaveritas kirjoittaa, että jos jo vasta keväällä 2-3 tajusin, miten syvässä unessa kansa on. Joo, kyllähän suomen kieli, niinku, miten pystyy niinku, ilmaista itseään niinku, monella tavalla. Niinku, että suomen kieli on kyllä... Niinku, se on hienoa. Se on hienoa. Me ollaan taas astuttu vaan ansaan. Miten musta taas tuntuu, että tässä on, että... Tässä on vaan roskikset haisee. Täällä ei oo kroppaa. Ei oo kroppaa. Täällä on villisika. Kyllä nyt taas vähän tuntuu nyt, että ei sillä pysty mun mielestä ajaa sen auto. Ei näillä pysty ajamaan. Sitten tässä on joku bugi. Tässä oli sen ykkös. Ne ei ole niin kuin se ne päivitä, jos eihän tuossa ole mitään järkeä. Tämä on kuitenkin helvetin tyhmästi tehty toi, että... Mikä tossa, mutta se onkin hirvi, eikö? Onko se hirvi? Mikä toi ääni on? Ihan kuin jollain vähän vatsakuralla.
Mukosa on muuten erittäin hyvä yksi lempparituotteistani Skipiltä. Mukosa. Ruoansulatus, entsiimi ja yrttejä. Hei, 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 tuolla menee. Tuolla menee. Eikä ookaan, se on tota peura. Sehän kävelee välillä ihan muina miehiä. Kyllä on elukoita paljon. Ei näy... Ei näy tota... Mä epäilen nyt, että... Vittikö joku kelaa alkuun ja kattoo, että miten me laitettiin sinne? Laitettiinko me 113? Oli ne asetukset. Vai 133? Joku pukihan tässä nyt on, mutta tämähän tietysti toimii eri tavalla tää peli aina. Mutta... Onhan tää nyt vähän outoa, että jos tota... Vai pitääkö sitä vaan pelaa silleen, että kaikki on kolmosella niin sanotusti? Katoin, että Japanikin alkaa vissiin laittamaan tota... Venäjälle jotain pakotteita. Japanihan on Yhdysvaltojen ihan talutusnuorassa. Käytännössähän se Yhdysvallat vissiin hoitaa vähän niinku Japanin ton puolustuksen. Sehän oli se Japanin ex-pääministerin, eikö se just tapettu, kun se oli vähän näitä grafeenihommia paljasti. Saatana. Voin tonkin lataa aikaisen. Eipähän ainakaan tuu päälle. Tässä ei nyt tarvi noudattaa mitään eettistä metsästöstä. Mulla oli viimeksi mennyt tunteisiin, kun mä ammuin. Toista ottaa liian vakavasti niinku nää pelit. Mut tietenkin sehän on eri asia, mitä mä täällä sit teen ja puhun, että jos mä vaan niinku jotain jostain eläinrääkkäämisestä niin puhun ja ammun eläimiä tää, niin se on sit ihan täysin eri asia, että... Ei se nyt vissiin meinaa tulla taaskaan, tässä on taas joku bugi. Kun ei se oo hakenut niitä... Ei se oo hakenut niitä tota... loukkujakaan, tai mennyt niihin loukkuihinkaan. Ei täällä on niinku mitään tapahtunut. Tossakin on lihaa. Elikkä se on... Elikkä tää on taas satana jumissa tää peli. On tää perkelee. Pitääks meidän taas saatana kohtittua aloittaa uusi peli? Harmittaa näissä peleissä, jos nää tälleen niinku pukittaa. Jätän tuon varmuuden vuoksi tohon.
Bensakanisteri. Taas se kolistelee siellä, mutta... Työnempää ottaa. No mut taas vähän nyt tuntuu, että tää... Tässä on taas joku jumi. On tää perkele, että ne ei oo ne pelejä osaa tota... pitää kunnossa. Ui saatana, mikä kaatuu? Ai, sieltä tuli puita. Missä? On perkele ötökkää. Täynnä on. Waterfall. Tuossa on joku waterfall, näyttäisi olevan. Voi mun ihan pikkuinen käydä me kurkkaamassa siellä. Joo, kyllä myös vähän tuntuu, että se tota... Tässä on nyt taas joku bugi. Ei, tässä ei näkyy uutta, mutta... Seuraavan kerran sitten pelaa kolmosen. Tai 1-3-3 siis. Voimme tietysti aloittaa toinen, tuolla on toinenkin Yellowstone, taitaa olla yksi kenttä vielä, mitä te ette ole nähnyt. Jos joku haluaa, että haluaa actionin, niin sitten pitää vaihtaa tota. Voi ei se tuu. Ei se tuu. Joo, 113 mä kelasin nyt itse tänne. 113, eli se ei toimi tällä. Tää on nyt toinen kerta, kun mä oon laittanut sen. Eli se damage on nyt se, että se... Eli se on se damage, mikä tota... Mahdollisesti, että se antaa nyt sen, että kuinka monta kertaa se hyökkää. Mutta eihän tässä mitään järkeä, jos tää on ykkösellä, tää ei niinku toimi ollenkaan silloin.
Hei, muuten sitten semmonen homma, että ilmeisesti maanantaina varmaankin niin alennuskoodi nousee -15. Pori 15 tulee pysyväksi. Taas painaa vika. Ei vissiin vielä pitää pyssyä kädessä. Mitäs chatti on mieltä, että mitäs katsojat on mieltä, että kummin tehdään? Laitan 6 mappi. Laitan kyselyn tohon. Mistä mä sen saan? Niinku sitä ei täältä saa. Mutta saanko mä sen? Saan mä sen täältä. Jatkais hetki. Tuolta. No niin. Täällä on näköjään tämmönenkin jotain, että pystyy niinku aloita kysymyssessio, vastaa katsojien kysymyksiin livenä. Tehän toi toimii. Tommostakin voisi katsoa. Mitä tää nyt tekee? Miksi se näy täällä? Mitä tää sekoilee tää? Näkyykö teille se toi kysymys? Kyllä, 67% on vastannut. Toi on ihan jumista, toi OBS, niin mulla on tässä 2 chattia. Mä ajattelin, että toi toimii vähän huonosti OBS, toi oma 80%, joo, kyllä mistä aloitetaan uusi. Joo, informerille vaan, että se olisi tullut automaattisesti sulle se siitä se mihin mä äsken just viittasin, toi 15. Niin. Se olisi kuitenkin mennyt ensi viikolla, toi tilaus. Nyt lopetetaan. Eikö nyt pitää laittaa äänet pois. Tsekataas muuten, että tuliko Mut se oli se hyökkäysääni muistaakseni, taisi olla se, mistä se tulee, se paljon se tekijänoikeushomma. Joo, tossa ei ollut mitään. Mä loitan ton tolla, että laitais tuohon että se tuli ihan vahingossa. Vahingossa. Joo, se oli siinä se äänestys. Thank you, toimi. 9 ääntä. 67/9 äänesti. Tai se 50 sitten nukuu. Näitähän on paljon sellaisiakin, että ihmiset kuuntelee näitä livejä ja sitten nukahtaa niihin ja sitten kuuntelee loppuun seuraavan päivän. Kyllähän varmaan olisi tosi suosittu semmoinen, että mä hommaisin kunnon kaikki mikrofonit ja kaikki ja aikaisin jotain tämmöistä yölinjahöpötystä, missä
hepettäis vaan koko aika niinku tää ASMR. Laitas tämä. Tähän me ei vissiin pelattu. Tätä me pelattiin ja mun mielestä se Roisleikkiä me pelattiin silloin viimeksi. No niin. Nyt laitetaan sitten tota. Laitetaanko me kaikki täysille? Vedetäänkö me kaikilla vaan? Täysillä vaan. Kaikki täysi, katsotaan miten menee. Pääasia, että se nyt hyökkäilisi kuitenkin vähän. Tämähän on hyvä just tota. Kännijälille pitää olla viikonloppuna livet, kiitos. Montako leukaa? En ole kattonut, kuinka monta leukaa menee. Nyt parikymmet menee. Joo, aika monihan nukkuu siellä, on niistä Twitter-huoneista nukkunut. Pitäisi äänet kuuluu teillekin. No niin. Tää heti räppi. Räpillä sit siitä. Onks tuolla? Täällähän me käytiin jo. Eiks käyty? Katso kuinka huono muisto. Toi just sama aikaa toi. Toi kiikari. Eiku mikä toi on toi? Camera. Saman tien sit ei vielä jo pyssyy mitä ladata. Saa tuot sisältä varmaankin. Onko kiinni? Kato, susi. Susi hyö. Tais mennä tossa. Menikö se susi? Ää näytti sudat. Aina mä painan pikanappia. Se on kyllä hyvä pitää taas tätä kyllä kädessä.
Miksi se on kaksi? Mä en tiedä. Jotenkin vähän tyhperä. No niin. Ai sit pitäis lähteä taas. Tähän voisi yhden kameran laittaa. Yhden. Kamera. Laitetaan se ovi auki. Jos sitten joku paniikki juoksu tänne, niin se on sitten. Pitäis laittaa. Testataan vähän aktiivisuutta. Taas vähän mistähän me lähdetään? Tää on tämmönen vasemmalle. Jotenkin vähän, tää on nyt tässä keskellä mappia. Tässä on ihan hirveä määrä taas vittu homma. Tää on iso kenttä. Tässä on kaksi ihmistä näkin. Eikö se niinku... Täältä ilmeisesti. Jotenkin niin... Niinku tonne. Tuo menee hirvi. Pitäisikö juossa tänne eikä päähän käy kattomassa? Täällä on kuitenkin jotain. Tässä on kyllä kämppi, eikö se ole? Myös tässä nyt sit samantien. Hiljaa. Saatana, mä säikähin! Se oli hirvi, voi... Perkele, meni kutio hukka. Huh. Voi vitsi. Noniin. Tämähän alkoi heti. Heti mä menin tuhlaamaan. Noin herkällä se on se liipasin. Vähän yhtä herkäs kuin amerikkalaisen poliisin tota. Ai niin, muuten tässähän on hei se sit se juttu, että kun alkaa vilkkumaan tää valo, niin sit tietää, että se apina tulee sieltä. Joo. Helvetti! Perkele! Kaasupurkaus! Vittu mikään jysäys, kun ihan helvetin kovalla vielä nää kuulokkeet. Aatana. Joo, Sakira ei mitään. Mikko sitä pelaavaa täällä. Kyllä muuten jysähti. Mä ettei tullu köntsät housu. Vitsi kun on jotain mehuu tai jotain. Kattokaa siellä. Siellä on kuu.
Milky Way. Goodbye Milky Way, ihan hyvä biisi tuolta Enigmalta. Se oli Enigma, kun joku kyseli aikaisemmin. Puhelimeen saa semmoisen puhelimen tunnista tai semmoisen musiikin tunnistusohjelman. Joo, en ole sitäkään artistia löytänyt, jos en olisi kuvalautalaista, tätä evoluutiomies. En olisi häntä aikoinaan seurannut. En olisi varmaan Enigmaa koskaan löytänyt. Kiitos siitä vain, Petrikö hänen nimi on. En tiedä näkeekö tai kuuleeko, mutta kuitenkin. Ja fanipuhelimeen ei saa soittaa. Täällä ei ole vissiin mitään muuta. Ei ole lippuja eikä lappuja. Ei. No joo, ei tässä ollut sit enempää. Taas tänne pimeeseen voi... Pitäisikö me mennä tonne alas niinku? Tää on muuten eri paikassa tää traileri aina kun lähtee täältä. Mä olin viimeksi silloin kun mä kokeilin tätä Yellowstonea, että miten tää toimii vaan. Että se testasin, niin se traileri oli tuolla ihan oikeassa reunassa. Varmaan kuinka pitkälle me kerätään ennen kuin se tappaa mut. Valon kun pitää päällä, niin periaatteessa sen tietää aina silloin, kun se tulee. Heti kun se alkaa pilkkumaan tuo valo, niin se tulee. Tuossa vittu varmaan joku ansa. Hyvin mahdollista. Tuolla me käytiin. Tuossa se posahti toi. Peku joutui kelaa taaksepäin. Jysähti. Tossahan on hyvä kattoo silleen niinku... Ui! Kattoo stereoista kovalla niinku... Tiedättekö te? Enkö ei elokuvaa kattois niinku? Minun vaan naapuri voi varmaan vaan kuulla, pitää helvettiä. Älä tapa. Luovin tästä, ha? Luovitaan vähän. Mm.
astuu itse siihen. Ai saatana. Astuu harha. Tänne päin. Mis toi tie menee? Täällä on joku tie, mitä on merkattu kartta. Aha. Täällä on tällaista. Täällä on joku juttu. Ei mitään. Hehehe. Missä se oli? Eli se juoksi tota... Se juosi jo tänne päin. Tänne päinhän se juosi. Näytti vähän siltä, että olisi juossut tänne päin. Tässähän sitä voi kato uunottaa vähän, että mennään tosta yli ja ammuskellaan sit sitä. Mun mielestä tuli tänne päin juos. Koska se traili on tuolla. Vähän juos tonne lounaaseen. Tuo menee tie alhaallakin jo. Aha. Okei. Kumpas kautta me mentää sitten? Voi vittu. Tässä olisi ollut niin hyvä hitto, kun se olisi tullut tota. Joo, Ensu meni ton verran, niin siinä on nyt 1000. Joo, elikkä se heltti nyt ainakin pitää paikkansa, että se on silloin ihan täydet. En mä tiedä, saako sitä saako sitä kolmosenkaan ollenkaan hengiltä. Eikö se ollutkaan? Mä ajattelin, että tästä olisi päässyt alas. Ei vittu. Tää on joku umpikuja saata. Täällä on mitään. Tuolla on jotain tuo vastarannan. Tää on ihan turhaa tulla tänne. Ei vitun posket. Eikö täällä ole mitään? Miten tää on tämmönen paikka? Olisi nyt ollut joku vaijerirata. Voi perseen suti. En mä kyllä tonne lähe, saatana. Vittu, nyt on jännät paikat.
Näkeeköhän se meitä, jos tota... En mä vittu tiedä, nyt alkaa kohta on paskat housus. Älä saatana. Älä tukkia, älä käy käsiksi. Kohta tulee vittu, ihan kohta. Ihan mä tunnen sen jo. Saatana, mä astun ihan, kohta astutaan johonkin loukkuun tai... Helvetti, helvetti. Tuolla on jotain. Mulla on mökki nyt vähäksikään rauhoittumaan, hetkeksi rauhoittumaan. Ei, joku teltta, hikinen teltta. Ai saatana, perkeleä. Voi vitun kosket. Ai saatana, saatana. No ei onneksi mennyt ensi sukkoon. Oh! Tulee, tulee! Vittu saatana! Tämä on mun... Tuolta se sensori siihen, saatana. Mä arvasin tämän. Mä ammuin kaksi kutia hemmetti. Voi hito, hito, hitto. Se oli punaiset silmät. Pitäisikö sitä pitäis niinku... No hito vähän kyllä menee jotain ensuun kyllä. Ottiinko tästä kaikki? Tuossa joku lappu. At the Mystic Falls. Crazy old man. Mystisillä putouksilla. Vetää kyllä tosi vähän tota menee ensuun sillä, että se... Juman kautta, kun taas se tuli sieltä. Helvetin 16. Jos kaikki ei ole telttoja käyty läpi. Taas tulee! Taas tulee! Eikä mikä siksi! Mä en sitten kerennyt vähän kun pyllistin tässä, niin jo käytiin käsiksi. Aika vähän muuten menee ensuun. Toi on tosi paha toi kolmonen. Niin että... Hemmetti. Huh. Se ei näköjään auta toi. Laitas ihan... Kahdeksalle kympille toi. Tulee niin vitun lujaa toi musiikki, että mä tiedän tuleeko se teille. Saatana Jonne ukko. Yksi kuti on enää vaan. Levetin 16. Ei me kyllä selvitä. Ei, ja kato paljon meillä on... Hyvä, että meidän kukaan ei saanut huomannut, että... Ja nyt kattokaa paljon on noit... Hän sairas mennyt kuteekin. Mistä me tultiin nyt taas? Niin me käytiin... Joo, tästä nyt mennään sitten ylös jo. Mennään oikein.
Älä nyt hyökkää tässä välissä. Joo, ei toi jos se kolmosella näkyy ja laittaa sen Big Booty Heltin, niin hän tosta mene yhtään, koska viimeksi me päästiin puoleen väliin päästiin. Kyllä selvitä, mutta ei millään se nyt. Varsinko se hyvä... Oi helvetti, helvetti! Mikä se oli? Fuck! Mikä elukka? Mitä? Ei saatana! Mitä tapahtuu? Maanjäristys! Mitä helvettiä? Saatana. Missä me ollaan? Täällä. Mikä toi on toi ääni? Jonnei mökille. Sisälle rauhoittumaan hetkeksi. Helvetin 16. Onks tossa jotain mökkejä? Onks täällä mitään? Ei. Saatana. Eikö vittu tonne alashan meidän piti mennä? Niin helvetin 16. Eikö se Yellowstonein pitäisi boksahtaa tota? Nehän puhuu kovasti. Mitä? Kolme kutia, mitä ihmettä? Näin vähän pateja. Se oli ilmeisesti maanjäristys. Noha, Vili haluaa kohta pihan. Tänne, niin saat kyllä nyt selkää sitten. No Vili. No, hyvä, saatiin flare, eikö mikä toi on? Noita hiili. Se on, musta nyt tuntuu siltä, että se damage on nimenomaan se, että se tulee, se varmaan hyökkää niinku kerran pelissä. Että jos se laittaisi seuraavan kerran, ottaisi 1, 2, 3, jos sen kokeilisi vaikka sit silleen. Se voisi olla 1. Täälläkin on, mutta olisi kiva saada ne koodit. Ei ole koodeja. Meillä on nyt 3 kassakaappia, joilla on löydetty, eikä yhtään koodia vielä. Onhan tässä nyt tätä, kattokaa paljon meillä on käytävää tätä läpi. Että jos toi apina hyökkäilee noin paljon, niin eihän tässä tule yhtään mitään. Saamere. Ja nyt ei se tietenkään tule, kun me ollaan täällä. Sitten onkohan toi Vili nyt pihalla. Ei se ainakaan
tuossa se seisoo tuossa keittiössä. Niin... Tää nyt vähän kattoo sitä. Ai saatana, kun soittaa. Fanipuhelin. Joo, nythän tossa oli arvosteltu, joku oli arvostellut tätä. Mikäs se oli? Charlie Ecclestone, se on tää formula-pomo. Hänhän on hyvissä väleissä tuossa veneen kanssa, niin hän on saanut lentää niinku nyt tota. Saanut luvan lentää niinku tota veneen yli yksityiskoneella. Että Shania Twain ja Charlie Ecclestone, se omistaa sen koneen, niin ne on lentänyt tota veneen yli sitten. Niin tota, oli vissiin jo sitten, oliko valtamediassa jotain maalitusta ollut jo, että oliko se kuuluisa Putinin kaveri, Yle teki joskus sen tutkimuksen, että no, olisi nyt tullut, tässä olisi ollut räppiä ja vähän bensaa päälle ja sitten vedetään flarella perään. Nyt jos se video menee tuohon ovelle, niin meidän pitää kyllä sitten... Joo, kyllä se nyt tonne ovelle haluaa. Kyllä se pitää, tili pitää käyttää pihan. Tuleekohan se nyt, jos me tota... Me mennään piiloon tänne. Mä laitan sen... Vittu, jos se hyökkää sieltä. No, katsotaan miten käy. Vili on pakko käyttää pian. Hetkinen.
Aha, mitäs täällä tapahtuu? Mitäs täällä tapahtuu? Täällähän on joku meininki. Saatana. Toi pois tuolta. Pois tuolta toi noin. Ilmoitusteksti. Hei hei hei. Täällä vilkkuu. Vilkkuu valot vilkkuu. Onko se mennyt tota? Onko täältä kuulunut mitään ääniä? Hei. Niskalaukaus. Miks et menny siihen ansaan, et se on menny aikaisemmin? Ai saatana mulla. Sehän on käynyt käsi, onks se käynyt hakemassa? Mitäs täällä on oikein tapahtunut? Se on astunut siihen ansaan jo, voi perkeleen perkele. Se ei astu siihen ansaan jo aikaisemmin. Pitää räjäyttää toi. Voi vitsi, ota Sakira, mä haen sulle tota perintö. Meni nyt vähän läskiksi hemmetti tää näin. Tos piti tota, Brownikin tuli sisälle ja... Hemmetti soiko, siinä kävi käsiksi ja tossa näkyy verijäljet, se on lyönyt. Tähän me katottiin tää näin, tää. Täällä ei ollut mitään, joo. Se on käynyt tossa astumassa tohon noin. Tohon aikaisemmin se on käynyt. Se on räpsähtänyt tässä näin. Joo. Eikö mitä helvettiä? Se oli tossa. Mitä? Käydään tuolla. Käveli ihan muina miehinä, mutta se ei tiennyt, että me oltiin siellä mökissä. Mä en sit tiedä, että onko se jotain, että se kuulee meidät tai näkee tai jotain. Täällä oli viimeksi, traileri oli täällä. No kun mä kokeilin tätä. Joo, Ekkelston, niin mä en tiedä, sehän on kaiken näköisiä ihmepileitä ollut ja muita. Että, mutta eikö se ole sitten hauskaa, että ne lentelee vaan kelle, ketkä silloin pokkaa lentää niinku, että... Vaikea sanoa tuohon yhtään mitään, että kun ei tiedä tota sen enempää tapausta. Mut sillähän on ollut aika erikoisia pippaloitahan sillä kaverilla on ollut, että sehän on formulapiireissä ollut niistä puhetta. Mä en oo tiedä, tuollahan lentelee useampiakin koneita lentää yli, että millä verukkeella, tai miten ne sit niinku lentää, lentääkö ne jotain maksua vastaan, vai pyytääkö ne vaan luvan, että saako lentää, vai mihin se sit perustuu, en tiedä. Mut Finnairihan on ampunut aika pahasti omaa jalkaa tuolla, kun ne ei lennä. Kyllähän ne ilmeisesti sais lentää, mutta ei ne halua lentää, kun ne on idiotteja. Tässähän on joku putous.
En mä usko, että se proppa tuolla. Täällähän se oli jossain tuossa vesiputouksilla oli proppa. Siinä jossain kirjeessä lapussa joku roppa. Tossahan se voisi. Mutta se oli eri kenttä, eikö se? Sehän oli eri kenttä. Ja tää kenttä on ollut. Kolme kutia, siis niinku mitä ihmettä. Me tultiin tuolla, eikö? Joo, tänne me piti mennä. Täällä on jotain. Niin on taas köyttä. Mihin ne oli ne? Oliko ne tota... Tähänkö ne oli ne? Oo, onpas komea auringon nousu. Tulee niin, niin nopeasti, kun se tulee tuossakin päälle, että mitä ei kerkeä tekee. Niin. Mä en tiedä toimisiko se laittaa tuon radion päälle ja trapin laittaa sit siihen. Liha ja tulisiko se? Vaikea sanoa. Aika vähän mennyt ensuun nähden siihen, että mitä meillä on. Ei oo hirveän vahvasti kyllä mennyt tää. Perkelee. Mikäs täällä on? Täällä on mökki. Täällä on tää tienpää. Park Enter, kun tää oli. Saisiko tosta ikkunasta ammuttaa? Tästähän saa ammuttaa, jos se tulee. No katsotaan. Se meni nappulat sekaisin. Eikä vieläkäs sitä... Koodiikaa ei. Hieman on oo erikoista.
No ei se nyt taas kattu tänne. Tuo katsottiin jo. Tuota ei katsottu. Siellä on aika paljon kanadalaisetkin, joita täällä on aika paljon kyrpintöneet tuohon Trudeauhin. Yrittää kieltää kokonaan nyt sieltä niin kuin, että Yukonista, niin kuin, että ne ei autolla kohtaisi enää ollenkaan. Ja niiden pitäisi kulkea polkupyörällä. Polkupyörällä pitäisi kulkea niin kuin, että... Hyvää yötä sinne Via Veritas. Eikä tässä nyt kauan enää pelaa, että... Katsotaanko se hyökkäilee tuolta? Saahan se taas huitelee siellä. Jos juoksis tuolta suoraan mua kohti. Kuhan ei vittu tuu silloin, kun mä katon just tonne kassa. Tässä on muuten vesiputous. Tässä onko speku vielä linjoilla? Tossahan se kroppa voisi periaatteessa olla. Kamerahan on hyvä, jos se... Mikä vittu se on? Ai saatana, no tänne pitää. Mä pääsen ylös. No nyt se tulee! Saatana, mitä tää tekee? Mitkö tää tilttas, saatana? Oh.
se heitä helvetin hiiliyttä. Perkele, perkele, saatana. Kun siellä se on se. Mene nyt sinne loukkuun ees. No ei, olisi ottaa se liha laittaa tohon. Sieltä grillistä suoraan kasleriin. Noin vähän menee ensu. Kyllä se on kolmonen kyllä huono toino. Noin vähän menee. Noniin. Ai saamari, mikä se oli? Nyt katsotaan, ettei lähdetä vikasuuntaan. No juossaa tästä sitten tonne ylös vaan sitten. Nyt ei enää pelotakaan. Tää on vähän semmonenkin tääkin peli, että tää nyt muutaman kerran pelaa ja sit se alkaa niinku tota. On kiva, jos sen sais kaverin kanssa joskin mukavampi pelaa. Kattelin, tuo joku muukin näköjään pelaa tätä näin. Tuli ilmoitus tossa. Nolla täällä, eli enää ei saada yhtään. Älä nyt tule. Aatana. Miten se sensori toimii? GPS-sensor. Miten tää toimii? Niin se on niinku... Pitäis mun lyödä tää siihen jotenkin tota... Niinhan tollaan se heittää sen tolleen. Miksi mä saa sitä ylös nyt? No onpas typer. Joo. Joo, se vilkkuu nyt tossa. No. Meninkö vilillä taas nyt? Henki ei kulje. Joo, on kyllä tota... Se kolmonen... Kolmos toi... Heltti, niin se on liikaa. Se on aivan liikaa. Onko tossa ylhäällä joku mökki? Taitaa olla. On. Tää sen nyt Flareganiin saa kuteja. Täällähän on vaikka kuinka paljon. Täällä voisi kuvitella, että täällä on. Ai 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 saatana, saatana. Ai verkelle. Siellä, Flare. Lataa se. Huh. Noin. Pysykö me laittaa tohon vielä tota... Jos se apina tulee, se... Vittu, se tulee sieltä! Eiköhän nyt riitä jo! Nyt lähti noin paljon ensuun, näyttäks? Mutta vielä olisi pitänyt saada enemmän. Huh. Oli vähän jännitystä. Ui. Tuli karhu. Hei, pata. Äläkä soita. Nyt ei soita. Oi!
Taas tulee. Jonne saatana, Jonne ukko, perkele! Ei vittu! Kun mä en osu siihen. Mitä sä hyökkäile nyt noin paljon? Yhtään ei oo enää mitään, voi vittu! Äläkä soita nyt! Kerettiin ne kattoo nyt kaikki. Oviki on paskana. Tää koodi missä. Älä soita. Nää katottiin kaikki. Katottiin. Meni pasmat sekasin. Täältä ei oo katottu. Joo, niilopsykoosi on. Se voi olla, että se on. Eli mikä se traumat jäänyt siitä katsomisesta, että voi olla, että tulee jotain luikauksia. Mä olen yksi mökki katsottu, tässä on tullut niin paljon actionia, että okset pois. Mäs tonne. He rappi siitä heti. Paskapää, jos tuut, niin et ainakaan lähde ilman osumaa. Flare. Nyt sitä flarea, kiitos. Satana flare. Yes. No, mene nyt pois siitä. Jotenkin tuntuu välillä, että nää näppäimet on välillä. Noniin, ihan rauhallisesti. Kastelukannu, onks Upi käynyt täällä näin striimaamassa? Pyöntänyt kastelukannu perseeseen. Katoin tossa. Yksi ilta kattelin kaikki, jota joskus aikaisemmin selittiin. Kattelin vaan videoita, jotain Tampereen taron videoita. Yhtäkkiä oli jossain Upin video. Se oli vissi joku Jusun joku koostepätkä. Se Jusu oli tehnyt nyt jonkun, onks se Jusu? Tehnyt jonkun koosteen tota. Semmonen, missä se oli Tampereen Tero ja Upi. Voi morjes. Ihmiset kattoo sellaista. Mutta eihän se tietenkään Tampereen Terohan se on rauhoittunut. Siis oli mummolla, kun se mummo soittaa sinne. Se sanoo mummolle, että arvaa mitä tein. Että livessä työnnettiin tota kastelukannu perseeseen, niin mummo laittaa puhelimen kiinni. Tuut, tuut, tuut. Älä niinku miettii oikeastaan, että meillä on pikkasen ongelmia Suomessa. Mielenterveysongelmia. Eikä ihan vähäkään. Meillä on first aid kitti 2 ja... Joo. Sun kamera. Koska siellä tota kameran kuva, eli se tarkoittaa sitä, että me tarvitaan tota niinku mitä siis tuossa on kameran kuva, mitä sanoin, että minne se antoi sen kameran kuvan?
tossa. Mä menin ihan sekaisin näistä mökeistä. Toi on käyty. Käydään sit tässä vaikka. Täällä on akku. Onks tän akun räjäyttää? Saakohan siihen malliin raatokeräksi. Tuttu ääni. Lautanit on välillä ollut sellaisia. No niin iso kunnon molluskoi helvetti. Vihasi on ollut oikein välillä. Keikalla tuli joskus oltu. Sitten kun repi sitä ruumista, sitä lattia niin pitkin, niin piti niin vetää se niinku... Saatiin niinku tohon lakanan päälle, sitten lakanaa vedettiin semmoinen toiseen huoneeseen, missä saatiin pussiin. Sitten kun siitä jäi tietenkin sitä nestettä ja sitä ruumiserittää ja kaikkea, sitten ne madot lähti seuraamaan niinku sitä kroppaa. Oli semmoinen matto semmoinen niinku, semmoinen helvetimoinen. Matto jono semmoinen iso. Oksettava. Mä muistan kuka hauturi kerran jossain pohjoisemmassa vissiin, ja tota, niin aina tarjosi aina talven noin, mitkä nää on nää pilkkitoukat. Tää ovi auki, niin tietäpä käyssi. Tää oli näin pientä huone. Täällä on käynyt käsiksi, tossa on. Flare on nyt taas ton verran, että... Ui saa, aha, täällä pystyy heittää tolleen. Miks se rikki? Onks se niinku... Pystyy mä niinku heittämään näköjään. Tän pystyy näköjään heittämään. Okei. On erittäin houkutteleva tää keli mennä taas tänne. Saatana. Aha. Saatana. Perkele sehän. Taas meni räpit. Tois parasta löytyy strappia lisää nyt täältä. Mitä ei oo taas. Onhan meillä kaksi vielä. Mutta strappia me saadaan. Niinku trappia, anteeksi.
Oi jumaan perkele! Ilman mitään Vearo hyökkävi. Melkein tuli päälle. Saamari on se hurja. Saatana äijä. Paljonko maksaa kuukausi, siellä kysyy Jurtsi. No sehän riippuu ihan, että mikälainen asunto sulla on ja mitä sä kulutat. Ja alkoholihan täällä ei maksa mitään, niin alkoholistellehan tää on aika paha paikka. Mut täälläkin on kyllä inflaatio kyllä tullut ylös, että... Vittu. Oi vittu! Oi soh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 
Vittu kun ei kerkeä repulla edes käymään perkele, kun äijä tulee päälle. Nyt, nyt on muuten tota... vittu. Nyt otti muuten vähän sydämestä. Nyt tuli nimittäin sen verran luikkaasti, ettei edes valoka kerkenyt vilahtaa. Täällä on jollain muullakin tullut jännä paskat näköjään housu. Ei saatana. Vittu mikä. Yksi mökki vielä. Anna nyt mulle täältä yksi trappi. Trappi. Vittu, ovi laitetaan ainakin kiinni. Meillä ei ole mitään. No toi akku. Akku on ainoastaan. Voikohan ton räjäyttää? Mä ammun tohon, jos se paskiainen tulee nyt. En mä tiedä, voiko siihen ampua. Jokuhan meillä pitää nyt olla jotain. Niin kuin, mitä enemmän me saadaan siihen. Voi ei ole tätäkään enää. Helvetti. Tää on kyllä itsensä kiduttamista tää peli. Nyt Flare gun, please, anna. Ei mitään kitaraa nyt tehdä väliin. Noni, tulee taas. Voi vittu. Se on tossahan se on. Vittu, se on tossa oven takana. Siellähän se on. Näet, tuolla. Tuolla menee. Siellä se juoksee. Tännehän sen yrittää tulla. Näkö ratio päälle. Näkö bileet pystyy. Et sä saa. Ei saata mitään, perkele, Janne. Ei saatana, nyt vetää turpiin. Hei, me tarvii ton. Siitä saat, saatana, ei kerkes mennä jo. Mulla ei ole mitään enää kohta. Ei perkele. Miten siihen oikee puhut? Spräkää vaan ja limmaa kuule. Mistä oot oikee kotone? Kotosi tuommoinen kuule mahoton. Kiele käytte. Ui vittu. Uhua. Mitä mä nyt teen? Mitä mä voin enää tehdä tässä? Mutta mä en tiedä miten, oisko se pitänyt niinku jotenkin
se akkuhomma oli nyt vähän huono jotenkin tossa, että se... En mä tiedä. Meillä ei nyt oikein ole enää mitään niinku. Kaikki on nyt käytetty ja... Kohta lähtee... Ei tota voi millään yksinään voittaa tota täydellä. Siltä se nyt näyttää vahvasti. Kaikki on... Kohtahan se tulee taas uudestaan päälle. Kaikki mökit on käyty. On. Mistä me tultiin? Paniikki, paniikki. Tässä mappii vähän. Tuolla pitäisi käydä nyt sitten tuo, eli me lähdetään sitten tästä tonne takaisin päin. Oi, ai, ai, vittu. Eiks me voitais lopettaa jo? Voitais kohta jysäyttää toi lopuksi sitten toi pata-ampuun.